tomorrow feels a year away. Like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. Hello everybody, hello, and welcome. Ego Swamix Bidi Bohua. He has a minigi. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. Antakas hetki. Wow, jotakin tuntuu oudolta. Piti koko ajan ajatella, että joo, suomeksi tehdään, mutta sitten kun mä käyn tekemään, niin sitten tuleekin yhtäkkiä englantia. Koko aika meinaa tulla englantia vähän vielä lisää. Mutta eiköhän mä selvitä tästä, kuitenkin suomalaisia tässä ollaan. Se on vaan ehkä tää mikkiin puhuminen, aina kun mennään mikkiin puhumaan, niin sitten tuntuu siltä, että hetkonen, nyt menee jotain väärin. Mutta tosiaan, tervetuloa kaikki, tervetuloa tähän suomenkieliseen live-lähetykseen. Mun nimi on siis tosiaan Jake. Tai Jaakko, tälleen suomalaisittain, mutta Jakeks kyllä kaikki kutsuu, joten käyttäkää tekin sitä. Tervetuloa tosiaan kaikille. Mä oon siis Pixel Worldsin yhteisön manageri tai community manager niin sanotusti. Ja tosiaan tervetuloa tähän suomenkieliseen live-lähetykseen tänään. Mitä me tänään tehdään? Me todennäköisesti tänään vähän jutellaan tulevasta päivityksestä, joka on tulossa tuossa ensi viikon keskiviikkona. Toistetaan, pistetään tuota vähän musiikkia. Musiikkia vähän lisää taustalle. Tosiaan jutellaan vähän tulevasta päivityksestä, joka tulee siis ensi viikon keskiviikkona. Sitten tietenkin mahdollisesti pitää katsoa vähän teidän maailmoita. Ja hengaillaan, katsotaan, me yritän pitää silleen auki, että teillä on aika paljon sitten sanomisen valtaa siihen, mitä me tänään tullaan tekemään sitten Pixelin sisällä, Pixelin ulkopuolella. Varmasti tämä alku ainakin menee sillä tavalla, että jutellaan ihan suomen kielellä, kun harvoin päästään sitä tekemään, niin jutellaan ihan suomen kielellä ja katsotaan, mitä teillä on sanottavaa, jos teillä on jotain kysymyksiä, mitä te ette ole normaalisti päässyt sanomaan, esimerkiksi sen takia, että englannin kieli ei taitu vaikka niin hyvin kuin mahdollista, niin nyt on erittäin hyvä vaihtoehto sitten tulla juttelemaan suomen kielellä meikäläisen kanssa. Mitä tahansa kysymyksiä saa pistää. Mulla on tää motorisoitu pöytä nyt, niin mä pistän vähän ylös ja ales, ja tää on ihan mahtava. On niinku paras keksintö ikinä. Okei. Mutta tosiaan, mäpäs nappaan tosta itselleni noi chatit vielä näkyviin, niin mä näen mitä tekin sanotte siellä. Elikkä pop outti tohon, noin mulla on toinen läppäri tossa, joka... Läppäri tossa sivussa, ei toinen vaan siis läppäri tuossa sivussa, joka näyttää mulle tuon chatin. Ja sitten myös sen, jos joku vaikka subaa kanavalle, niin nekin näkyy mulle tuossa. Niklas the Gamer, 102 euro superchatti, kiitoksia todella paljon tuesta, kiitoksia ja tervetuloa tumaahan, voi hitsin maa, pian lavagamen siellä. Vaikka hypätään tuossa jossain vaiheessa peliin, niin voidaan tulla käymäänkin, sen pitäisi jäädä mulle tohon näkyviin, niin tullaan sitten käväsemään. Katsotaan vaan, itse asiassa tehdäänpä sillä tavalla, että mä avaan tuolta myös itselleni sen äänen. Että kun joku pistää superchattia tai subaa, niin pitäisi kuulua myös tommonen bling bling ääni tuolta noin niin. Helpottaa hieman, niin mä vähän huomaankin asioita. Ihan hetken kuluttua, jos haluatte saada shoutouttia, niin eiköhän katsota kuulkaas ketä täällä on tänään live-streamin puolella, eli sanokaa jotain chattiin, hei, moikka, moi, jotain tämmöstä, niin nähdään ketä täällä on tänään, nyt pitäisi olla vielä äänekin päällä, no niin, moikka, moi, Teen Mike, terve, Sosuli, moikka, Almus Paavola, Niklas the Gamer, tosiaan morjesta, Pater Luxington, Lukkari One, Lukkari 1, moro kaikki, pelikanava, iso jalka, moikka moi, Danis, I downloaded something, Anonymous Person, moikka moi, Dark Boy PW, Ville Laurila, Petteri V, PVP, moikka moi, Swamp Thing PV, moikka Jaakko, no morjesta, mitä kuuluu, tervetuloa. Elisa Laiho, moro! Ville, morjesta! Veturi Kousa, Linda Koskela, wow, meillä on... Noobsteri, moikka moi! Tervetuloa, Dennis! Morjesta, wow, meillä tosi paljon kyllä chatti liikkuu. Paljon meillä on tällä hetkellä katsoja, mä en edes tiedä. Hei, 130 suomalaista, moikka! Ilman kun chatti vähän liikkuukin.
Beat Rone, moikku kaikille, morjesta. Artsi 4040, Joonas K, morjesta. Raateden, moro moro. Crazy Z, Onni 3000, morjesta. Joonas Valanta, morjesta, morjesta. Emils, Markka XX, moro moro. Possu Gamer, tervetuloa. Sitten gacha cookie, well hello, tervetuloa. Mä teen ihan nopeasti tämmösen, niin kuin sanon englannin kielellä, eli jos meillä on englanninkielisiä katsoja, niin ne tietää mistä on kyse. Patrick Anderson, kiitti 1 eurosta. 1 euro superchatti, kiitos tosi paljon, että tuet Pikseliä, Pikselin kehitystä. Okei, eli mä hyppään ihan sekunniksi englannin kielellä ja sit tullaan takaisin Suomeen. Elikkä hello everybody, hello, if you're speaking English and you're watching this live stream, I'm sorry to let you know that today's live stream is completely in Finnish language. Next week we're gonna have more English live streams, so if you're interested, you're free to join us there. You can see the countdown inside the game for the next English live stream from the social media side. So, thank you very much for being here, but now we're gonna go back to Finnish and be Finnish in this whole live stream. So thank you very much for hanging out with us. You can of course stay here if you want, but we're gonna switch to Finnish language. Alright, elikkä siis takaisin suomeksi! Milloin tulee, mikä se oli? Milloin tulee suomeksi Pixel Worlds räppi? No, en mä tiedä. Mä varmaan noi videot yleensä pidän kyllä meidän kanavalla todennäköisesti kyllä ihan täysin englannin kielellä. Mutta joskus voidaan tämmönen suomenkielinen live kyllä tehdä, että se on ihan fine. Elikkä nyt jos sitten täällä on jotain kysymyksiä, jotain mistä haluatte jutella Pixel Worldsin liittyen tai ihan mihin muuhun tahansa liittyen, niin kertokaa ihmeessä, niin jutellaan vähän asiasta. Jos musiikki oli liian kovalla, jos mun mikki oli hiljaisella, jotain tämmösiä asioita, niin kertokaa ihmeessä. Tai voi sanoa myös, että jos on äänilaatu ja kaikki muut ihan hyvää, mennään sillä. Mut tietenkin missä ollaan tällä hetkellä, että... Että joo, mutta jos on jotain vikana, niin kertokaa ihmeessä, niin meikäläinen voi täällä miksailla sitten niitä. Nyt kuitenkin, kun tehdään kotosalta tällään koronan puitteissa, niin mulla on vähän erilainen setuppi, niin mulla on vähän hankalaa hetkittäin katsoa, että varmasti kaikki äänenlaudut ja muut on kohillaan, niin kertokaa ihmeessä asioista. Saako myydä käyttäjiä? Ei, sä et saa myydä sun omaa käyttäjähahmoa tai hahmoa Pikselissä, niin kuin, eli siis sitä sun accountia, niin sanotusti sitä sun käyttäjätiliä. Se on kielletty ja siitä tulee niin kuin pysyvä banni sitten, jos siitä jää kiinni. Molemmille, eli jos sulla on joku toinen accountti, niin sekin menee banniin, ja sitten se tietenkin, minkä sä myyt, niin sekin menee banniin, ja niin kuin kaikki mahdolliset, jotka on millään tavalla liittynyt siihen, niin ne poistetaan pelistä. Milloin tulee uusi päivitys? Onni Paakki, uusi päivitys tulee siis ensi viikon keskiviikkona ja se on siis pääsiäispäivitys, joka tulee. Sieltä tulee paljon pääsiäisboosteria, pääsiäisteemassa ja itemeitä. Sieltä tulee myös pääsiäiseventtiä, eli sitten alkaa tulla tämmöisten niin kuin Egg Hunt event tulee päälle ja paljon muuta siihen asiaan liittyen. Mitä tulee uuteen päivitykseen? No ehkä mä vastasin tuossa vähän siihen kysymykseen, mutta paljon muutakin. Oh my god, pitää säästää kemejä. Kyllä mä ainakin säästäisin. niin, kyllä. Kuka on Suomen rikkain Pixel Worlds-käyttäjä? Nyt on vähän hankala sanoa. Mä en itse asiassa tiedä. Mä en silleen seuraa, että kuka on suomalainen, kuka ei oo. Yleensä mä tein englannin kielellä näitä, niin se on tosi hankala sanoa, että kuka on. Myöskään mä en tiedä oikeasti sitä, että kuka on maailman rikkain pelaaja. Se on ehkä silleen, että miten sitä määrittelee, että miten on niin kuin rikkain periaatteessa. Että onko sulla eniten gemejä vai pytejä vai mitä itemeitä ja itemeiden hinta liikkuu ylös alas vähän miten sattuu. Niin. Jake on rikas kuin on mod. No siis, mähän voin ihan loputtomasti luoda asioita peliin niin paljon kuin mä haluan, niin periaatteessa minä. Mutta siis mä oonkin pelin kehittäjä, niin en oo ihan mod, vaan siis pelin kehittäjä, yksi pelin luojista. Eli siis mähän pystyn sinne tekemään ihan mitä vaan periaatteessa tuonne peliin sitten. Ja niinhän nuo kaikki päivitykset ja kaikki muuthan on meidän luomia. Meitähän on 7 yhteensä tällä hetkellä Pixel Worldsin kehittäjiä.
Tosiaan chatti liikkuu tällä hetkellä kovaa vauhtia, eli voi olla, että Mäikäläinen missaa tuota kalojen viestejä. Jos mä missaan jonkun viestin, niin tuota pistäkää uudestaan sitten sitä viestiä sinne. Tällä hetkellä meillä on siis 10 sekunnin tämmönen niin kuin chatin hidastus, eli ei pysty täysin spämmäämään tuota chattia, mutta koitetaan nyt sillä, että jos mä pysyn perässä, niin pidetään se 10 sekuntia. Jos mä en pysy perässä, niin sitten pistetään vähän hitaammaksi tuota vielä, että mahdollisimman paljon pystyisin vastailemaan noihin viesteihin. Milloin Jake pelaa Pikseliä? Ihan kohta, itse asiassa varmaan semmonen 10-15 minuuttia jutellaan tässä ja sitten sen jälkeen niin tästä hetkestä. Eli tuossa puolen maissa hypätään sitten tuonne pelin sisälle. Se olisi vähän niin kuin tarkoitus tässä. Jake on admin, joo kyllä. Morjesta vaan Sweet Pink. Miten tuon kahvikuppipetin saa? Se on siis tämmönen asia, että jos sä haluat tukea meidän peliä, YouTube-kanavaa ja muuta, niin siinä on liity-nappi meidän subaan napin vieressä. Ja se on siis 5 € kuukaudessa, jolla tukee peliä ja pelin kehitystä. Ja sillä kiitokseksi siitä, niin saa sen sitten kahvikuppipetin itselleen. Tosiaan kiitoksena. I feel like a class where they only... Mitä tässä lukee? Vaikas. Eikö se suomen kielen? maybe not. Okay. So vaikas sanoa. Mä luen tän englannin kielellä. I feel like a class where they only use scientific terms when they do, and you do not understand any of them, but you try to play it cool, mumbling something. Eli siis niinku kuulostaa tieteellisiltä sanoilta, mitä täältä tulee suomen kielellä. Nice to hear that, man. Mitä se tarkoittaa, jos tukee kanavaa? Siis se on ihan, se on 5 €, se on rahaa siis, mitä se maksaa. Elikkä, mutta pelkästään voi tukea myös peliä sillä, että painaa sitä subi-nappia, subscribe-nappia. Ja tosiaan tuossa on muutama tullutkin. Arfin Kantek, kiitoksia. Polski Ziomek ja Saara on myös subannut. Kiitoksia tosi paljon. Striimaatko usein suomen kielellä? No nyt on tullut vähän harvemmin striimattua. Mä yleensä pyrin niin kuin kerran 2 kuukaudessa suunnin piirtein striimaamaan suomen kielellä. Meillä on kuitenkin tosi paljon suomalaisia pelaajia. No, minä olen suomalainen, niin vähän senkin takia. Ja sitten se on oikeasti kiva välillä vähän saada vaihteluakin tuohon. Niin, sillä tavalla. Eli ei silleen hirveän useasti, mutta kuitenkin yritetään välillä tuoda vähän suomeakin. Pelikanava, Subas, kiitoksia. Ja Samu Haaparanta, kiitoksia Subista myöskin. Tervetuloa. Miten saa VIPin? Esimerkiksi jos meinaat pelin sisällä, miten saa VIPin, niin sähän pystyt saamaan sitä achievementien kautta, eli saavutuksia saa tehtyä pelissä tai jotain questejäkin löytyy, mistä sitä voi saada. Ne on tämmöisiä pääasiallisia pointteja. Tai sitten sitä pystyy myös ostamaan ihan rahalla, jos sen haluaa sillä tavalla tehdä. Joo, suoraan syliin vaan kaikki vedet. No niin. Mitä sun päivään kuuluu, Jaakko? No Viivi, kuulepas! Minun päivänihän kuuluu se, että minä nukun pitkään. Nyt ainakin kun on korona, niin tulee oltua kotona aika paljon. Ja sitten tulee yleensä herättyä siinä 10-11 maissa suunnin piirtein, nostuu ylös. Sitten menen ja katon sähköpostit, katon mitä Pikselin somessa on tapahtunut. Ja sitten teen jotain striimiasioita, videoita ja teen pelin kehitystä. Juttelen muiden devaajien kanssa tuolta noin niin kuin tuommoisten tekstisovellusten kautta tällä hetkellä meillä on myös modiapplikaatiot ja muut tämmöiset menossa ja sitten niitä asioita teen ja hoidan myös osittain, katon että supportti toimii ja kaikki asiat toimii sitten myös meidän yhteisössä ja muuta, että paljon kaikkea tämmöistä. Veturi Kousa, kiitoksia. Iida Hirvonen, kiitoksia tosi paljon subista. Missä kahvi on, Jake? Mä juon tällä hetkellä vettä, mä join just äsken kahvia, mutta itse asiassa mulla on pikkasen vielä kahvi jäljellä. Se on kylmää. Pitäisi tehdä uudet kahvit. Onko Pikseli tulevaisuudessa tulossa mitään uutta wearablea, kun on hattuja, korvia, miekkoja, jne ja semmosia? Joo, ensi viikon keskiviikkona. Ensi viikon keskiviikkona on tulossa lisää. I download this as a joke, sanoo. Moro, on elefantti. No moikka, elefantti. Pelkäätkö hiiriä? Ja mun käyttäjä on 1210 päivää vanhaa. Okei, mun käyttäjä häkättiin 2 viikkoa sitten. Oi, pidä huoli, että on salasana turvassa.
Mut päätit loppujen lopulta jatkaa. Voiks OG-pelaaja saada moron takas? No moro takas sullekin. Ootko ollut mukana perustamassa Kukouria? En itse asiassa. Mä liityin Kukouriin noin 4 vuotta sitten, eli suunnin piirtein 1,5 vuotta vuosi ennen kuin Pikseli julkaistiin, ja menin sitten tähän tiimiin mukaan kehittämään Pikseliä. Ja siitä sitten rakennettiin yhdessä tämmönen nykyinen peli, missä ollaan sitten. Mutta en ollut siis ihan perustamassa, mutta on nyt jälkikäteen liittynyt Remmiin mukaan. No, jälkikäteen niin, mutta on siitäkin. Siitäkin on jo kuulkaas 4 vuotta aikaa, kun on niinku Pikseliä miekään nyt tekemään. Sitä vähän aikaa. Miten pitkään oot koodannut C++:aa? Itse asiassa mä en koskaan koodannut oikeastaan C++:aa. Mä oon koodannut C-sharpia jonkun verran, Pythonia ja sitten JavaScriptia ja tämmösiä. Ja mä en oo itse koodari, niin kun pääasiallisesti en koodaa Pikselissä mitään, että meillä on sitten ihan dedikoidut koodarit sitä varten, jotka tekee sitä pääasiassa. Mä en siihen asiaan, koska mä en ole niin hyvä koodaamaan, mutta mä oon ollut siis myös koodauskoulussa, eli mähän opiskelin siis Kymenlaakson ammattikorkeakoulussa, onko se XAMPKi nykyään, niin siellä opiskelin sitten koodaamista, pelikohjelmointia, kylläkin. Ja sittenhän mä lähdin Helsinkiin ja opiskelin siellä itse asiassa elokuvatuotantoa, elokuvaohjaamista ja tämmöstä elokuvaan liittyviä asioita, ja siitä sitten päädytään tekemään YouTube-videoita. Pelifirmaa tietenkin, kun on sitten kooditausta ja muuta. Miten rikastuu helposti pelissä? Niksus, jos et ole kattonut, niin Noobsteri on tehnyt itse asiassa tosi hyvä video viime kesänä tästä asiasta. Kannattaa käydä katsoa Noobsterin kanavaa. Meetkö pelaamaan? Kyllä, tuossa 10 minuutin päästä suunnin piirtein, eli jutellaan tässä tämä alku ensiksi. Mikä oli eka Kukourin peli? No siis ihan eka semmonen vähän isompi peli, minkä Kukouri teki, oli semmonen kuin Tiny Troopers. En tiedä, oletteko pelannut. Sitä oli Tiny Troopers 1, tuli, sitten tuli 2 ja sitten Tiny Troopers Alliance. Sen lisäksi on semmonen kuin Joint Ops. Löytyy itse asiassa ihan täysin ilmaisiksi ladattavissa muun muassa Google Playsta vieläkin, eli jos haluatte käydä kokeilemassa, se on vähän semmonen sotapeli periaatteessa. Ylhäältä päin kuvattu sotapeli, missä ohjataan semmosia pieniä sotilaita periaatteessa. Se on itse asiassa aika kiva peli, kannattaa käydä kokeilemaan, että jos ette ole pelannut. Teen Mike, vai Teen Mike, tälle suomenkielisessä striimissä. Oon pelannut, tosi hyvä. Hei, tosi kiva kuulla. Koska tulee päivitys, Kasper, ensi viikon keskiviikkona? Saako sulta kamaa? Itse asiassa ei. Mä yleensä pyrin siihen, että mä en lahjota yleensä kenellekään. Joskus tehdään giveawayta ja joskus annetaan ihan vippiä täältä striimistä, eli joku kysyy aikaisemmin, että mistä saa vippiä, niin joskus mä annan myös, meillä on kilpailuja striimille ja muuta, mistä sitten voi saada vippiä myös ihan itselleen, eli tämmösiä. Montako työntekijä Kukourilla on? Tällä hetkellä Duo Gamers meillä on 7, ja sitten sen lisäksi meillä on 1 harjoittelija ammattikorkeakoulusta tekemässä pääasiassa grafiikkaa, eli opettelemassa sitä ja game designia vähän muun muassa. Jake, ootko ehdottanut tiimillesi niistä layoutista? Ei olla keritty keskustelemaan niistä. Niistä keskustellaan sitten ensi viikon maanantaina itse asiassa todennäköisesti. Meillä on aina maanantaisin semmoinen pieni palaveri, missä käydään läpi, että mitä on tulossa, mitä tehdään, mitä tapahtuu. Niin siellä varmaan käydään sitä asiaa läpi. Teetkö etätöitä? Kyllä, Evert. Kyllä. Eli siis käytännössä mä en käy toimistolla, mä en näe mitään muita devaajia, muuta kuin sitten videopuhelun välityksellä. Ja se on tosi hyvä tässä pelialassa kyllä, että meillä on mahdollisuus siihen, että kun internet on joka tapauksessa se tapa, miten me tuodaan teille se peli, niin esimerkiksi vaikka Google Playhin ja muualle, niin internetillähän se sieltä ladataan ja internetillä se sinne laitetaankin, että kaikki tämmöinen onnistuu meillä ihan täysin etänä, niin se helpottaa tosi paljon tätä meidän työntekoa, että se on mahdollista tehdä kotoota. Millä PV on koodattu? Bonksa, nopee. Se on tehty Unity 3D-nimisellä pelimoottorilla pääasiassa. Koodikieli on pääasiassa C#. Eli C ja hashtag on se. Pääasiallinen koodikieli. On siinä jotain muutakin pikkasen plugineissa ja muissa, mutta pääasiassa näin.
Miten näkee salasanan? Ei mitenkään sitruuna. Se on mahdotonta nähdä, ainoastaan mahdollista vaihtaa jälkikäteen, jos sä et enää sitä muista. Tuleeko kalastuksen uusia onkivapoja? Tää on itse asiassa aika mielenkiintoinen kysymys. Ehkä jossain vaiheessa jotain, mutta meidän pitää vähän miettiä, että mitä se sitten niinku olisi. Ja miten se sitten eroaisi muista? Me halutaan tehdä ehkä muutakin kuin vaan erinäköinen, jos se muuten toimii. Muuten toimii sitten täysin samalla tavalla. Tai mä en tiedä, miten teidän mielestä, voisiko tehdä tavallaan erinäköisiä myös onkivapoja. Silleen, että se olisi vaikka, no vaikka meidän bamboo rod. Että se olisi niinku periaatteessa samanlainen kuin se bamboo rodi, mutta sitten vaan näyttäisi eri tavalta. Niin olisiko semmonen niinku kiva? Mä en tiedä. Aloitan jo. Ja semmonen 8 minuuttia, kun vielä kestätte. Niin. Ravustusta pikselin. Hei, hieno idea. Mato onki. Sekin olisi ihan kiva. Mato onki. Onko tulossa lisää kaloja? Kyllä. Niitä me tuodaan vähän välejä. Jako. Miro Viitala. Et tiedä, miten rikastua tai miten edetä. Niin no itse asiassa mä oon tehnyt itse yhden semmosen videon. Mutta jos etsii suomen kielellä kontenttia, niin sit siinä vaiheessa mä suosittelen, että käy kattoo Noobsterin kanavaa muun muassa. Niitä on myös muutamia muitakin suomalaisia tubaajia, jotka tekee. Rosalievia oli ainakin mun mielestäkseni. Tän ulkoa muista ihan suoraan muita. Ehkä joku muukin voi sanoa, mutta semmosia, jotka on tehnyt, varsinkin tähän näin, miten rikastua pelissä, niin ainakin Noobsteri on ihan suoraan tehnyt videon sitä varten, että ihan semmosen, mistä pääsee perille. Minkä ikäinen oot, Jake? Mä oon 32 tällä hetkellä. Melkein muista. Joo, mä täytän 33 tänä vuonna, kyllä. Eli 32. En oo vielä vanha! Ei kyllä tunnu siltä. Pocketize GT, any English? Not today, not on this live stream. This will be completely in Finnish language today. Huhhuh, kyllä se aika rientää. Olit just vasta 30. No niinpä! Niinpä, Noobsteri. Niinku, kyllä tässä tulee itselläkin vähän se, että kattoo vaan kun vuodet vierii. Niinku, minustakin tuntuu, että mä just vasta kävin kehittää pikseliä. Just vasta käytiin ja just vasta julkaistiin se. Ja nyt on jo niinku kohta melkein 4 vuotta myöhemmin. Pelillä menee paremmin kuin koskaan ja itse ei huomaa edes, niin kuin missä nämä vuodet vierii. Onpas tää vähän aggressiivista musiikkia. Otetaanpas vähän toisen tyyppistä. Tää voi olla ihan kiva. Vähän rennompaa. Eli kohta hypätään sinne peliin. Hello? No niin, nyt mä tajusin. Mulla on täällä tämmönen, mä vahingossa nojasin tähän näin. Katos kaikki äänet korvista, mutta teille ei. Voinko joskus tehdä tutoriaalin siitä, miten koodata tai tehdä pelejä? No jotain tämmöstä mä oon joskus miettinyt itse asiassa. Pitää katsoa, että tulisiko joskus tehtyä jotain. Ja olisiko se sitten suomen kielellä vai olisiko se sitten englanniksi? Tee suomalaisia videoita enemmän. Se voi olla. Mä oon joskus miettinyt, että pitäisi ihan ehkä perustaa ihan omakin YouTube-kanava ihan täysin suomen kielellä. Se voisi olla mukavaa vaihtelua vähän. Vaikka pelaisi vähän muitakin pelejä välillä. Pikselin ohella. Mä en tiedä, aina kun mä katson tälleen sivusta itteeni, mutta minusta tuntuu, että mun hiukset on ihan sekaisin. Eestäpäin näyttää hyvältä, sivultapäin näyttää siltä, että mä oon kaljuuntumassa. Mä oon kohta kalju. Vanha Jake. Miksi boosterit maksaa niin paljon? Ehkä se on vähän näkemyksestä kiinni. No, mun mielestä taas ne ei maksa paljon, vaan ne vois olla kalliimpia. Mutta niin. Ne on vähän kaksipiippunen juttu, että miten sitä kattoo tavallaan.
Kun periaatteessa se, että sä saat yhden boosterin jo sillä, että sä kerran meet Netherworldin läpi ja keräät sieltä kaikki jutut ja sulla menee siihen ehkä 10 minuuttia, niin sit sä saat pystyt jo yhden boosterin nostaa. Niin se ei ole silleen hirveän kallista kyllä. Mut ehkä se on vähän tämmöisestä näkemyksestä kiinni kyllä. Se on totta. Tehkää legendary booster 300 kemiä, niinkö? Ehkä 3000. 30 000 maksaa ostaa yksi ja se on aina kaikki legendarisia. ZG, katon striimiä, vaikka en edes jaksa pelaa peliä. No ei, mutta se on hienoa, että nämä striimit sen verran kiinnostaa, että kuitenkin haluat tulla tänne hengäänä. Se on mun mielestä oikeasti tosi kivaa. Ja mä tiedän, että niitä on aika paljonkin semmosia kavereita, jotka ei pakosti enää pelaa Pikseli, on pelannut sitä joskus, mutta tulee aina välillä hengailemaan tänne mun kanssa ja juttelemaan. Ja se on oikeasti tosi kivaa mun mielestä. 300 000 Anonymous. Okei, okay. No, mutta hei, sehän on aika hyvin. Kumpi mieluummin, bannaisit viattomia vai skämmäisit porukkaa? Jos olisi pakko valita jompikumpi. Toi on paha. Eli bannaisin viattomia, tai sitten skämmäisin jotain tyyppejä. Okei, okay, no mä etin saman tien semmosia tapoja, miten me voi mennä tästä asiasta ohi. Elikkä... No bannaisin viattomia, ja sit mä bannaisin ihan vasta aloittaneet pelaajia, koska ne ei oo menettänyt mitään. Tai ne ei menetä sit bannauksesta mitään. Mutta tota... Ja sit mä vaan... mä voisin skämmätä niitä, ja sit mä voisin palauttaa niille niitten kamat silleen jälkikäteen. Joten mä valitsen sen vaihtoehdon. Mä skämmäisin. Löysin tavan päästä tosta ohi. Janke, please, kun en tiedä miten tehdä, kun ostin sen Golden Speech Combo Packin, mutta se ei tullu. Salma, hei, laita mulle sähköpostia. Laita mulle sähköpostia, jos onnistuu. Elikkä semmonen sähköpostiosoite kuin support@kukouri.com. Ja tota, laitat siihen viestikenttään, että hei, tässä on mun nimi. Tässä on mun pelin sisäinen nimi, se tarvitaan, koska en mä tiedä muuten kuka sen menetti. Sitten tota, laittaa kuitin siitä, kun sä saat, aina kun sä teet sen ostuksen, niin sä saat kuitin sun sähköpostiin. Laitat sen kuitin meille, niin me laitetaan se sulle ehdottomasti saman tien tulemaan. Jake, Paterilta, ala jo tekemään videoita Behind the Pixels-kanavalle, se on niinku jo kauan odottamassa videoita siellä, myös te Cookie Monsterin kanssa, Noob to Pro-sarjaan. Joo siis, Behind the Pixels, se oli hyvä idea, ja mä haluaisin tehdä sinne, se ongelma on siinä, että niinku, mä en löydä tarpeeksi aikaa käyttää siihen. Mun pitäisi löytyä tarpeeksi aikaa, että mä saisin oikeasti niinku... tehtyä sitä, kun tässä on tämmönen pelikin, mitä pitäisi välillä tehdä YouTube-videoiden sijaan. Niin tota, se on, tulee aina välillä vähän vastaan. Jos haluaisit, niin voisitko tehdä niin, että otat vaan jonkun Invistä tavaroita? Ihan vaan suoraan. Joskus mä teen sitä, mutta yleensä ne on sitten jotakin laittomasti hankkinut niitä tai jotain muuta, että huijannut muita pelaajia. Ja sitten vaan menen silleen, joinks, kiitos. Kumpi, bannaat ilman syytä vai lopetat pikselin? Ehkä lopeta pikselin mieluummin. Mä en halua bannaa ketään ilman syytä. Ei mä normaalistikaan, mä inhoan ihmisten bannaamista, se on mun mielestä ihan... Siis mä en ollenkaan tykkää sitä, mutta välillä täytyy. Se on vaan vähän semmoista. Tube-tilin nimeltä Pixel World Suomi. Ja luulen, että semmoinen kanava on jo, mutta toisaalta siis niinku pointtina varmaan se, että mä tekisin suomenkielistä kontenttia kyllä. Mutta. Se ongelma on siinä. Mä tarviin semmoisen suomenkielisen tubaajan tulla tekemään mulle suomenkielistä tube-kontenttia. Mulla ei riitä itellään aikaa. Jonne Booster, no siinä olisi Luka hyvä. Siinä olisi hyvä idea. Jonne Booster. Mitä olisi Jonne Boosterissa? Muuta kuin ES. Vaan pelkästään ES, ja sitten siellä on legendaarinen ES.
Se olisi hyvä. Mitä muit pelejä pelaat? Mä odotan tällä hetkellä, se on niinku semmonen asia. Mä odotan tällä hetkellä tosi paljon Final Fantasy 7 remakeä. Se on semmonen niinku, sitä mie pelaan. Sit kun se tulee, sitä mie pelaan. God of War oli kans tosi hyvä, sitä mä pelasin pleikkarilla. Suomen kieli on siistiä. Royal Tofu. Thank you very much. Thank you very much, man. Royal Tofu, se on siis ranskalainen kaveri. Ehkä mä käyn opettaa kuulkaas tälleen ja näin niin ulkomaalaisille suomen kieltä. Tällä tekemällä pikselin liveä suomeksi. Pelaatko jäkä CSGOta? Rope, en oikeesti. Mä oon joskus pelannut kyllä. Mä oon varmaan enemmän striimannut CSGOta kuin mitä mä oon pelannut CSGOta ehkä. Niinku joskus. Tai mä nyt striimannut, siis tehnyt ehkä live-lähetyksen, sanotaan näin. Elikkä siis mä oon siis ohjannut Suomen monilla LAN-tapahtumilla CSGO-turnauksia siellä niinku sermien takana. Hyvin monessa paikassa, mun mielestä, niin, joo, no siis niin, kyllä. Varmaan eniten on tullut tehty Oulussa semmonen kuin Vektorema LAN-tapahtuma, niin siellä mä oon ehkä kaikista eniten tehnyt tämmöstä. Tietysti, en tiedä, tehtiinkö Assuilla koskaan CSGOta? Taettiin joskus tehdä kans sitä. Siis silleen, että mä olin mukana, että kyllä siellä tehdään jatkuvasti sitä, mutta... Ei kun, on, kyllä, mä... On jo ohjannut aika paljon enemmänkin. Nyt tuli just mieleen, että isompia turnauksia, mitä joskus se... Onko käynyt Assemblyillä? Kyllä! Mä oon yleensä ollut järjestämässä Assemblyillä ja rakentamassa sitä tapahtumaa silloin, kun mä oon ollut. Mä en oo ollut itse asiassa ikinä niinku kävijänä suoranaisesti. Elikkä mä oon ollut aina siellä verhojen takana tekemässä niitä live-lähetyksiä siellä, jos mä oon ollut. Dun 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 dun. Alta uusi käyttäjä, yritä saada PL. Itse asiassa mulla on vähän suunnitteilla tämmönen sarja, niin sanotusti. Se tulee kyllä englannin kielellä, mutta mulla on vähän tämmönen kyllä ajatus, että mahdollisesti kävisin tekemään sitä. Pikkuhiljaa alkaa olla kello puolelle, eiköhän aleta mennä pikkuhiljaa tonne pelin puolelle. Mutta joo, mun mielestä on niinku tärkeää, että päästään tälleen alussa yleensä käyttää se ensimmäinen puoli tuntia siihen juttelemiseen. Varsinkin, ehdottomasti varsinkin tälleen suomen kielellä. Kun sitten kun menee peliin ja tekee muuta asioita, niin sitten toi chatin huomioiminen yleensä jää vähän kakkoseksi. Niin totta kai kun pelataan peliä, duh. mutta... Se on vähän sellaista. Onhan mie live-servereillä olen. En ole missään beta-puolella. Enkä testi-servereillä. Meillä oli yksi maailma, mihin meidän piti mennä ensimmäiseksi. Mikäs se oli? Miksei se tuu tänne mulle? Mikä se oli? Vähän hirvitys. Okei. Okay. Hypätääs tänne. Pelin puolelle. Tium, tium. Pitäisikö mun leikata mun päästä vähän? Tälleen. Tää on hyvä. Nyt on hyvä. Ehkä tää on ihan ok. Pikkujake pikkunurkassa. Yritetään peittää mahdollisimman vähän peliä tästä. Noni, hei, hypätähän tuolla Pixel Stationia ja lähdetään pelailemaan pikkuhiljaa. Ja mennään pyörittelemään vähän vippiä Bailey-bonuspalkintoja ensimmäiseksi. Okei, 10 platformia. Itse asiassa mulle tosi hyvä. Meillä on ollut vähän pointina tällä nyt, tällä jakehahmolla, kun mä oon pelaillut, niin tavallaan mä aloitin siitä, että mulla oli 500 byteä, ja sitten kaikki muut, mitä mulla on tällä hetkellä päällä, niin me ollaan niin kuin saatu sillä 500 bytellä, tai sitten me ollaan farmattu, tai treidattu hyvin, tai tehty jotain tämmöisiä juttuja. Me ollaan saatu aika hyvin kaikkea kamaa oikeesti. Sprite Wingsit, Heroneklasit ja kaikki muut tämmöset naginatat, niin me ollaan tienattu kyllä aika hyvin.
Myönnetään toi vippi kans tuolta. Oo, harmi, fruit rate. No, joskus osuu, joskus ei. Se on ihan kiva koriste, mutta se ei oikein vissiin minkään arvoinen, että se on vähän semmonen. Minne sun jake kato, siis se minijake, se on itse asiassa toimistolla. Se on toimistolla ja sit tietenkin kun mä oon etänä kotona, niin se vähän siellä. Se on vähän siellä, se ei oo mukana täällä. Katsotaan itse asiassa, saisinko mä jonkun kivan questin. 500 gemiä pitäis kollektaa, okei. Okay. Crossbreed Old TV, catch kolme kalaa pitäis saada. No itseasiassa mä voitais tehdä toi questi tänään. Mulla ei oo itseasiassa kalastusvapaa. Mä tajan tehdä sen ja käydä ostaa itseasiassa kalastusvavaan. Bamboo Basic, kiitos. Ja sitten lurepäkkejä. Otetaan yksi kappale. Onks kellään jotain hyvää kalastusmaailmaa? Mhm. Jake arvo viikon VIP. Pitää katsoa. Kalasta on aika usein sanoo kalasta. Mennään kalastamaan maailmaa. Tehdään toi questi tosta alta pois ensimmäiseksi. Missä se olisi hyvä? No, ei mä pitäis vaan saa mahdollisimman nopeasti ehkä. Tää on aika jännä, kun tää on tämmönen musta background tää kokonaan. Mennään tähän. Me saatiin toi tungsten jiggi, niin se on tässä hyvä. Tarpeeksi syvää. Hän möi, Jake. Kuka möi? Samuli Gamer YT, kiitos tosi paljon subista. Tervetuloa kanavalle. Onneksi melkein näkee kalastaa, kun tässä on niin paljon ihmisiä ympärillä. Yritetään kuunnella tossa. Ei en ollut minä. Okei. Okay. Yritän kuunnella tässä, jos vaikka kuulisi samaan aikaan lukis. Tein löydä jake. No, me tehtiin eilen löydä jake, me annettiin 10 vippiä, itse asiassa loppujen lopulta vissiin 12 vippiä kokonaisuudessaan, niin se voi olla, että tänään jätetään välistä mahdollisesti. Voi ei joku myö jaken. Milloin se Netherbos event tulee takas, koska on päässyt pelaamaan sitä? Oi, no niin, hei. No, tää on ihan pikku minikala kyllä. Taini, ooo. Sit ei saa kyllä mitään. Tulee tappiota tosta minikalasta. Pystytkö sit käyttää johonkin yhdistelemiseen? Jonkun itemin tekemiseen. Jos sen pystyy käyttää johonkin itemin tekemiseen, niin sit on aika arvokas itse asiassa. Vois käydä kattoo. Muistaaks joku? Oliks toi missään? Aisi Aun GT! Jaha. Mä en edes lue tota. Kiitos tosi paljon 2 euron superchatista. Kiitos tosi paljon. Mut joo, siis älkää. Jos muuten joskus tulee semmonen, joku sanoo teille, että hei, osta jotain GT-maailmanlukkoja ja Pixel Watchin maailmanlukkoihin, älkää tehkö niin, koska se on, siitä saattaa hyvin helposti tulla bannia pelissä, eli teidät todennäköisesti poistetaan pelistä ja mahdollisesti molemmista itse asiassa. Ja sitten menettää kaiken sen takia. Mä luulen, että toi on enemmän niinku vitsi, koska se at world give, mutta se vitsailee, niin kyllä, se on enemmän. Mutta siis se on itse asiassa siinä on hyvä pointti, että älkää tehkö, niin se on kuitenkin semmoinen asia. Sitten saattaa helposti tulla bannia. Server Pro, kiitti subista. Tervetuloa kanavalle, tervetuloa. Haittaako Jaakko, että sen
esitin skämmeriä tulevassa YouTube-videossa tai sarjassa. No kannattaa olla varovainen ja kannattaa tehdä, kun jos vaikka video tekee semmosesta asiasta, niin disclaimeri siihen videon alkuun, että hei, tässä tää on niin kuin, tai sit loppuun tai tämmönen, että kaikki on esitettyä tai jotain muuta tämmöstä, että ei varsinaisesti tässä kukaan ei menettänyt mitään tässä videossa, koska jos vaikka modi kattoo sen videon ja kattoo, että hei, tää jätkä skämmäilee porukkaa, no sehän saattaa antaa sulle bannit siitä hyvästä. Niin tässä on vielä todiste, sä oot itse antanut nää todisteet mulle, että kiitos. Niin varovaisesti vaan ja pistää sen siihen videoon, että hei, tää on, kaikki on feikkiä periaatteessa. Ehkä loppuun tai mielellään alkuun, mutta... Aloita Growtopia, no sehän oiskin. Mut joo, Pixelin kanavalla pelataan vaan pelkästään Pixeliä. Joo, siis nyt mennään katsoa tää... Ei daily bonus, kun daily quest, kun nyt tää on tehtynä tää Fishy Business 1. Okei, 4 tuntia tulee uutta. The Llama, kiitos 1 euron superchatti, kiitos tosi paljon tuesta. Kiitoksia. Niin, mun piti nyt mennä katsoa tää Fishing Fashion, okei. Medium. Toi on large. Ja haluaisin katsoa täällä, onko täällä yhtään tainia mihinkään. Kun esimerkiksi niin kuin, tää, Sea Angler Tiny, tää on, jos te saatte yhden tällaisen, niin älkää myykö sitä tolle Fishmongerille, vaan treidatkaa muille pelaajille, koska tää on tosi harvinainen tää Tiny Sea Angler. Niin te saatte sillä tosi paljon enemmän rahaa, kun te vaatte niin kuin treidaatte sen muualla. Go World Give. Eli pitäis mennä maailmaan Give. Itse asiassa... ei taida olla mikään. Mikään ei vaadi Tiny Halibuttia. Ehkä meidän pitää käydä tuolla maailmassa Give. Mitäs... Have the patience. Okei. No mennään käymään tuolta. Sieltä tuli taas 2 euron superchatti. Mennään käymään maailmassa kiveä. Puhutko Endless sulle Panda Familiarista? Mitä ehdotin sille? Mä luulen, että siitä on ollut jossain vaiheessa jotain keskustelua. Jaha. Aa, niin, eikö tää olikin tää joo. Älkää menkö sinne. Joo, älkää menkö maailmaa kiveä. Trolled. Te ette näe tätä, mutta tässä lukee tämmönen, että pixelworlds.exe on lopettanut toimimisen. Elikkä toi kaataa pelin. Älkää menkö maailmaa, no älkää menkö, älkää menkö, älkää menkö maailmaa kiveä. Me unohdin ton. Joo, siis se ollaan korjaamassa kyllä mahdollisimman nopeasti. Menin jo. Mut miksi menin jo? Miksi oot noin noob? Ei, mähän on pelin suurin nyypä tässä. Suurin nyypä ikinä. Jakeet rollattiin huolella, kyllä. En mies ajatella, kun tästä oli just puhetta. Tästä oli just puhetta eilen meillä, että hei, toi kiven maailma pitäisi korjata. Älkää menkö, menin jo. Tulee Tiitukseltakin. Tuu nyt maahan saviluolan mennä. Katsotaan kaataaks se. No tää ei kaada peliä. Kiitoksia. Kiitoksia, Kaamo. The Topsu, miksi pidät niin paljon noob-vaatteita? No itse asiassa... Mä voisin varmaan nyt täks streamiksi ainakin vaihtaa. Siis pointti on se ollut meillä tässä näin, että me ollaan siis pelattu tätä peliä vähän niinku normaalisti ilman... tavallaan niinku ihan kun oltais aloitettu alusta. Mähän hyvin paljon poistin niinku mun tavaroita ja asioita mun inventaariosta. Niinku näkyy, se on aika tyhjällä. Ja sitten kaikki mitä me saatiin, niin me niinku kerrytettiin itse. Niin
se oli tavallaan toi pointti, ja sen takia mulla oli niin sanotusti niin nyypä vaatteet päällä. Mutta joo, itse asiassa nyt varmaan kannattaisikin tälleen, kun me ei pelata tai tehdä sitä sarjaa tai tehdä sitä, niin tota... Aha, itse mä en nähnyt ollenkaan, että missä noin piikit meni. Mikä siellä kaataa sen pelin? Mä en kattonut tarkemmin, mutta mä luulen, että siinä on joku semmonen... No, mä en mene liikaa arvaamaan siihen asiaan, mutta siinä on pari juttua semmoista, että... Jotka näette ihan selkeästi, että peli ei ole vaan suunniteltu ton niinku tyyppiseen. Se on niin hankala nähdä noita vihkejä, kun on kaikki muut juoksee sinne. Okei. Okay. 3. Noniin. Hyvä. Ilmeisesti tuohon ensimmäiseen pitää mennä. Ainakin kaikki menee siihen ensimmäiseen, mikin menee. Noniin! Joo, seurataan vaan muita, kaikki menee siihen kohtaan hyvin. Aika paljon ihmisiä tulee huutelemaan, kun sanoo tuolla, että mihin maailmaan pitäisi mennä. Katsotaan, milloin uutta Dungeonia peli Nether Secret Basein rinnalle? Meillä on itse asiassa suunnitteilla mahdollisesti, mä en ole ihan varma milloin se nyt tulee. Tämän vuoden aikana on kyllä tarkoitus jotain uutta tälle saralle niin sanotusti tehdä. En sano tarkalleen milloin, koska on niin paljon... liikkuvia osia, miksi teleporttaudut takas tänne alkuun? Okei. Nyt ainakin päästään nopeammin tästä. 1, 2, 3 ja sit... Näin. Tää on hieman hankala. Taas! Oh, nyt mun on taas... Oi, pysähtyy tuohon. Pitää varmaan kohta voittaa maailmaa, mä en vaan pysty. Noin. Noniin. Ja sit tähän ensimmäiseen. Tiputaan alas. Mennään tänne. Otetaan kohta niitä maailmanehdotuksia itse asiassa. Katsotaan. Noniin. Mites tää nyt pitäis niinku pelata? Okei. Hei, kiitti tosi paljon Savi XP tosta. Mä vaan tällä hetkellä en jostain syystä nyt pääse tota läpi tota yhtä kohtaa. Me tota hypätään seuraavaan maailmaan. Katsotaan tuolta chatista joku maailman ehdotus. Niklas the Gamer 100, hei! 2 euron superchatti, kiitos tosi paljon. Se saa mistä... Se maa, mistä puhuin alus, on voi hitsin maa, unohdit. Joo, kyllä se oli se, koska jostain syystä se ei jäänyt mulle tänne. Tänne mun systeemiin. Mä en tiedä ollenkaan minkä takia. Mut hei, kiitos tosi paljon Niklas. Mennään sinne nyt. Voi hitsin maa. Joo. Se oli se, kun jostain syystä sitä ei näky ollenkaan tuolla mulla. Ilmoituksessa, kun normaalisti esimerkiksi nyt tää, kun sä lähetit mulle, niin se jää mulle tänne näin. Se koko viesti tonne, mutta en tiedä miksi. Oli kadonnut tuo kokonaan tuolta. Nalleja no, moikka moi, tervetuloa. Okei. Parkour, ei oo kovin hyvä, jotain. Voi hitsi. Jaakon purreammeet on täällä. Hei, mulla on oikeudet. Mulle ei kannata sit antaa oikeuksia. Siis mitä yleensä käy sillä tavalla, että mä tuhoan yleensä sen maailman vahingossa. Vahingossa. Skämmää VL voi jakea. Joo. Ja kun me saatan vahingossa tehdä sen, se on se ongelma. Apple. Joku myös sanoo, että mä sanon Applen. Mennään täältä. No.
mulla on tuplahyppy päällä. Sitten mä oon silleen, mä en pääse tonne, miksi mä en pääse? Green screen huone. Ah, semmonen pitää aina jokaisessa paikassa olla. Mä käytän yllättävän usein itse asiassa sitä kaikissa videoissa. Ja varsinkin tota Insta-kuvissa mä hyvin usein käytän just... Käytän tota... No tos voi olla vähän hieman hankala mennä. Pakko myöntää. Haluatko kuulla vitsin? Anna mennä kanakeitto. Hieno nimi. Kanakeitto. En tiedä minkä takia se on niin hauska. Mietin nyt. Sun YouTube-kanava nimeltään Kanakeitto. Itse asiassa on aika hyvä. Ei, pakko myöntää, se on ihan sika hyvä. Mieti YouTube-kanavan nimeltä Kanakeitto. Kyllä, sillä saisi katsoja. Okei, me ollaan aika pitkälti katsottu, että tää mennään katsoa vielä, mitä ne on nää kyltit täällä. Terse, täällä on yläkerta. Enkä hypätä seuraavan maahan. Hei, voi hitsin maahan! Voi hitsi. Kiitoksia tosi paljon. Aha. Vitsi, kun on tämmösiä aurinkoisia päiviä, niin mulla menee nokka tukkoon, kun on noin allergiat alkaa pikkuhiljaa vaikuttaa. Kevät alkaa tulla etelässä, kun asuu. Mun on sit tosi vaikea nähdä, jos joku sanoo, että hei, kato mun aikaisempi viesti, niin se on tosi vaikea nähdä. Eli jos mä jostain syystä missaan teidän viestin, niin kirjoittakaa se vaan uudestaan. Toi chatti liikkuu niin nopeata tahtia, että mä en oikein pysy perässä koko aika. Että sieltä varmasti jää huomioita välistä, että en pysty lähteä etsimään aikaisempia viestejä. Niin kirjoittakaa vaan uudestaan se viesti sinne sitten, jos se jää. Ja haluatte sanoa, otetaan tosta joku maa randomisti. Herkkula. Ja toi chatti liikkuu liian nopeasti. En tiedä, pitäisikö mun laittaa lisää viivettä tohon chattiin. Vähän kamalaa nopeasti toi chatti pyörii tossa. Ja okei, olisit saanut pitää siellä mun maassa. Lava gamen. Ehkä meidän pitää mennä. Mennään tän jälkeen. Niklas the Gamer, mennään tän jälkeen. Mennään pitää yksi lava game. Annetaan vähän... Tähän silleen. Tähän itse asiassa. Joo, voittaja saa bronzevippejä itselleen. Tehdään semmonen lava game. Jos haluatte siis tosiaan mennä, niin menkää maahan. Voi hitsin maa. Ja siellä pidetään tämmönen... Spleef englanninkielellä, eli tommonen lavageimi, sitten kun tullaan täältä maailmasta pois, eli voitte nyt tässä vaiheessa mennä sinne voi hitsin maahan, voittaja tulee siitä pelistä sitten saman itselleen bronzevipin. Eli jos kiinnostaa, tullaan pitää tämmönen pikkupeli siellä. Katsotaan, jos me pidettäis vähän muitakin tämmösiä pikkupelejä tänään. Kun ei pidetä Find Jakea tai Etsi Jake-peliä, niin... jos vaikka pidettäis vähän muutamia tämmösiä pikkupelejä sitten. Missä sit voi voittaa itselleen tuo. Missä kaupungissa asut? Kotka on paikkakunnan nimi. Päästäks me ylös tonne? Tuossa on toi portaali. 1 ja 2. Katsotaas, jos vaikka päästäis tosta. Itse asiassa tähän taitaa olla paras tapa tehdä. Kun siinä on toi kulma, sä pystyt periaatteessa hyppää tonne ylöspäin. Se on vähän hankala osuus. Au!
hankala osua tuohon oikein. Tuosta välistä on tosi vaikea mennä, mutta se on toisaalta tosi kiva tässä on se, että tässä on vaan yksi tämmönen trappi, joka voi tappaa. Mulle annettiin taas oikeudet. Mä käyn heti muokkaan maailmaa, kun mulle annetaan oikeuksia. Mhm, joku perhonen vissiin spawnasi tähän maailmaan. Se on se muuten, jos olette miettinyt, kun välillä tulee semmonen vihreä huutomerkki teidän päälle, niin silloin siellä maailmassa spawnaa jotain, tapahtuu joku eventti tai joku muu tämmönen asia. No voi... Vähän kekke sentään. Noni! Siinä on teille päivän kirosana. Kekke. Hei hei hei, kattakaa mitä täältä saa. Joku joka kerkee. No niin, sinne meni. Mikä se oli? Sitruunakeitin. Sitruunankeitin. Eikö me just puhuttu niistä nimistä? Sitruunankeitin. Se on niinku ihan paras nimi ikinä. Sitruunankeitin. What? Mä en oo muuten koskaan kuullut kenenkään keittämän sitruunaa. Voi hitsi, maa on täynnä. Okei. Okay. Oliko se ottamassa kuvaa tai jotain? Mä en ollut ihan varma. Se sanoo jotain. KGF paha. Katsotaan mikä. Tämmönen niin kuin... On bonksa nopea. What? Okei. Okay. Mut ei. Kiitti, että näytit meidät teidän sun maan. Koska me lähdetään tässä nyt eteenpäin. Me lähdetään nimittäin voi hitsin maahan. Täällä on jotain giveawayta. Okei, okay, jännää. Tätä ei huomattukaan aikaisemmin. Okei, okay. Nyt hei, mennään sinne voi hitsin maahan. Pidetään siellä semmonen yksi spliffi niin sanotusti lavakeimi suomeksi. Ja tuota, mennään ja joku tulee voittamaan nyt vippiä sitten sieltä. Elikkä mennään voi hitsin maa. Tehdään ehkä mahdollisesti useampikin näitä tänään. Se mun muistaakseni, eikö se lavageimi ollut täällä? Onks meillä kaikki nyt täällä paikan päällä? No niin, kato, siellä on porukka valmiina. Hienoa, okei. Mulla on soilblokitkin valmiina. Kuule, lähetään hän vetää, eikö niin? Valmiina. Joku, että ei jetpack tai wings tai cape. Paljon se rulebotti itse asiassa. Rulebotti. Rulebot. Weapon rulebot. Eikö se ollut tuossa weapon rulebotissa? Ei. Siitä on niin kauan aikaa, kun mä oon viimeksi noita rulebotteja käsitellyt. Onko se weapon rulebotissa kans ne wingsit? Joo. Laitetaan se tänne maahan ja katsotaan. No ku ei! Mikä se on se robot? Ei! Jake, ei! Mitä sä teet? Tuhotaan. Mistä se... Mikä se oli? Eikö se ole special itemsissa? Venaas nyt, kun se ei ole magic robot. Miksi mä en muista? Mulla on nyt aivokatkos ihan oikeesti. Se on pelkkä rulebot. Mistä mä saan sen? Se on boostersista, eiks oo? Siis se on tuolta... Se on... Platformer booster. Rulebot, kyllä. Mun nyt tehdään siis tällä tavalla, että saadaan tää nyt, koska tästä nyt annetaan vippiä. Tää nyt on tämmönen juttu, niin Rule. Korjataan vähän tilanne. Ja sitten... Korjataan tää meidän tilanne täältä. No niin, kattokaas mikä sinne investyy. Rulebotti. Nyt tehdään tälleen double jump, glide, jetpack ja jump back. Pistetään kaikki pois päältä, pojat. Ja nyt!
Voi itse asiassa varmaan lukitsit ton maailma. Joo, se ovi taitaa olla lukossa. Noniin. Eiköhän lähetä. Elikkä pointtinahan on se, että nyt lähdetään tuhoa tästä näitä pikkuhiljaa. Ja pointtina on se, että kuka viimeiseksi selviää hengissä täällä. Ja itse asiassa, no vitsi, mulla ei ole sitä inventaariossa mukana. Eiköhän mä selvitä. Kaikki menee tonne oikealle puolelle. Me laitetaan tonne palikka takaisin. Pistetään tuohon palikka. Ja sit tuhotaan taas täältä vasemmalta. Eiks niin? Sit me laitetaan vasemmalle nää palikat takaisin. Ja sit me tuhotaan tästä palikka. Ja laitetaan taas tuohon takaisin. Vähän lyödään pari kertaa tonne. Oikea, nyt hajos. Joku käyttää umbrella. Niin käyttää. Suosittelisin, että otat umbrellan pois. Siellä on mahdotonta liikkua. Silloin kun on kaikki, onko ihan sikana noi kavereet täällä näin. Nyt mennään ja tuhotaan nää. 1, 2, 3. Kaikki juoksee tänne ja sitten me tuhotaan toi. Me tehdään tälleen ikävästi. Elikkä nyt me mennään tähän, tuhotaan näitä vähän tälleen. Tap. Mut sit kaikki hyppää tänne oikealle ja me oikeesti tuhotaan toi oikeemmainen tuolta. Okei, nyt nopeasti pistetään nää kaikki, hajotetaan. Ja nyt on ainoa paikka mihin voi mennä, niin toi mikä on tuolla oikealla. Katsotaan, kuka tulee olemaan viimeinen. Meidän pitää nopeuttaa tätä tahtia, koska siellä porukka saa takaisin niitä HP:ita ja muita. Ja kaikki hyppää tänne ja me tuhotaan toi. Nyt rollataan kaikki, eli me pistetään tohon yksi, ja sitten me tuhotaan se uudestaan. Kaikki hyppää siihen. Ja sitten me tehdään uudestaan, katsotaan kuinka kauan tää jatkuu. Noni. Katsotaan missä vaiheessa joku oppii. Sinne ei kannata hyppää. Taas. Noni, vielä kerran. Kuinka moni hyppää? Haista. Noni, nyt tehdään uudestaan sama. Noni, siellä on taas. Tehdään. Noni, menkää hypätkää sinne. Noni, uudestaan. Tänne näin. Hyvä. Okei, lopeta. Never. Noni, nyt jos sä hyppäät, niin sä hyppäät oikeesti. Jotkut voi käyttää sitä, ei pysty estämään mitenkään sitä perkin käyttämistä. Nyt yritetään nopeuttaa vähän tahtia. Meillä on aika paljon ihmisiä hengissä. Nyt tehdään taas pikku jekku, nimittäin mä otan heitä laavablokin tonne. Siellä joku hyppäs! Mä vahingossa tapaan kaikki. Mä tapoin kaikki. Minusta on... Hyvä Jake. Eiköhän pojat oteta uusiksi tää homma. Pojat ja tytöt. Sorry. Otetaan sun. Mä tapoin kaikki.
Haluatko voi hitsi mennä avaa se ove, kiitos. Otetaan uusi kierros! Mie feilasin! Sinne meni uusiks vaan kyllä kai. Tuota vaan kaikki pokit, mitä turhaa sinne laittaa yhtään mitään uutta. Tapetaan vaan kaikki. Noniin! Oi joo, no niin, rauhoitu taas nyt vähän. Huh. Et olisi pitänyt rikkoa weapon rule pottia, koska umbrella. Lisää weapon rule pottia, koska ihmiset ovat käyttäneet umbrellaa. Voiko sen? Kai se voi. Hyvä pointti muuten. Tehdään semmonen. Otetaan täältä special items weapon rule pot. Nehän on, niin joo. Otetaan tälleen. Weapon rule pot, mut mun mielestä siitä voi... Missä mun toinen rulepotti on? Ehkä se on maailmassa. Eiku tossa. Weapons allowed. Weapons forbidden. No niin, tää on itse asiassa aika hyvä. Nyt ei kukaan pysty käyttämään sitä umbrellaakaan. No niin. Hyvä pointti, kiitoksia. Eiköhän lähetä pikkuhiljaa taas liikkeelle. Miksi mä voin lyödä? Koska hitting is not allowed. Miksi mä en voi lyödä? Hei. Koska range on yksi. Näin. Tänään derpataan oikein kunnolla. No niin, eiköhän lähetä pikkuhiljaa. Lähetäs liikkeelle. Tänään derpataan oikein kunnolla. Noniin. Vähän häiritsee toi weapon rulepotti tos. Aloitetaan tälleen hitaasti ja lämmitellään. Siellä on vielä yksi blokki siellä. No niin, nyt sitten... No niin. Lopeta! Mut eikö se ole se pointti, että mie lyön näitä? Saan jakelta ilmaiseksi robotteja. No ehkä niinku sen puolesta, kun tota... Kyllä mä voin ne varmaan tänne maailman jättää. Sä voit pitää ne. Okei. Okay. Mitäköhän näiden päämenoksi nyt keksitään sit seuraavaksi? Minusta tuntuu, että pater vaan nyt lagaa tossa tällä hetkellä. Sinnehän se menikin. Kyllä, se pater lakas. Tididididin, ten. Jake nauttii pikselukkojen kidutuksesta. Totta kai! Okei, tehdään vähän sama. Katsotaan, onko kukaan oppinut viime kerrasta. Bronzevippi. Ei oo vielä opittu viime kerrasta. Okei, okay, no niin. Kuka tulee? Nyt kannattaa hyppää. No niin hienoa, kun oikeesti. Sä pistät tonne blokkiin, kukaan ei uskalla hyppää sinne, mutta sit kun sä käyt tuhoa blokkiin niitä alta, niin joku vaan ei suostu hyppäämään sinne enää ollenkaan. Otetaas. Okei, pikkuhiljaa me saadaan pienennettyä tätä. Noniin. Jatketaan sitten samaa mallia. Meidän pitää vaan nopeuttaa tahtia.
Eli nyt tehdään sillä tavalla, että lähdetään vaan nopeuttaa tätä tahtia koko aika pikkuhiljaa. Elikkä lähdetään vetämään näin. Sitten laitetaan takaisin toi blokki tonne. Sitten lähdetään tuhoamaan täältä tää. Ja sitten laitetaan blokki takaisin sinne. Aletaan hyppää tänne takaisin. Sitten takaisin. Näin. Sitten laitetaan blokkia tonne. Ja sitten lähdetään taas tuhoamaan tota. Blokki tonne. Lähdetään tuhoamaan näitä. Onko sulla voi hitsi lisää muuten soilblokkeja? Minusta tuntuu, että mun soilblokit loppuu kesken. On lisää, joo. Kiitoksia, jos voisit antaa mulle, niin arvostaisin kovasti. Okei, nyt taas mauhin nopeutus. Eli mä tuhoan nyt vuorotellen näitä blokkeja niin nopeasti kuin lähtee. Kiitoksia. No niin, sieltä saatiin taas yksi maahan. Joku saattaa jäädä blokin sisäänkin. Että saadaan muutamia iskuja. Ja se mitä me tehdään, me opetetaan tällä hetkellä ihmisille semmonen se, että mennään, mä tuhoon jo kikisen niinku, joka toinen kerta me tuhoon niinku vuorotellen noita blokkeja. Ja sit kun me opetetaan ja ehdollistetaan ihmiset siihen toimintaan, että mä tuhoon näitä tälleen vuorotellen, niin sitten ne valmiina lähtee tekemään jo sitä, ja sit mä kohta pistän ne silleen hyppäämään suoraan laavaan. Koska ne automaattisesti hyppää tohon toiselle puolelle. Saatte nähdä, mitä tehdään siis. Elikkä nyt laitetaan blokki tohon, tuhotaan toi vasemman puolimmainen, laitetaan blokki siihen, tuhotaan toi oikean puolimmainen, laitetaan blokki siihen, tuhotaan toi vasemman puolimmainen, laitetaan blokki siihen, tuhotaan toi oikean puolimmainen, laitetaan blokki siihen, tuhotaan toi vasemman puolimmainen, laitetaan blokki siihen, ja tuhotaan tää vasemman puolimmainen. Ja sitten me lähdetään taas tuhoa tällä pikkuhiljaa tätä. Nyt ei kukaan tiedä mikä seuraavaksi ajaa. Mä yritän tuhota sen aina missä on enemmän ihmisiä. Siinä oli mun mielestä ainakin siinä hetkellä enemmän ihmisiä. Katsotaan taas, missä on tuossa keskellä. Maailman pisin spleef game. Joo, tää kyllä nyt näyttää kestävän aika hyvin. Sieltä saatiin taas yksi tippumaan. Tuota taas vaan laittaa blokkii tonne. Noin. Sitten lähtee ihmiset lähtee. Oi taas mentää. Taas hypätäs. Noniin, nyt on aika. Nyt voitte mennä sinne. Enköhän nyt lähetä taas. Ja tuhota tää. Tuota taas toi. Joo, niin kyllä, joku hyppäs sinne. Joku hyppäs sinne. Mitenkään me saatais vähän nopeutettua ja vaikeutettua. No niin, nyt saatiin taas yksi tiputettua. Me tehdään tällä tavalla. Nyt tää pitää päästä tonne. Alkaa menee jo. Nyt tehdään tälleen, me aletaan pidentää tätä matkaa. Kohta nimittäin alkaa pikkuhiljaa ihmisiltä HP:t loppumaan. Sitten on pakko hypätä laavaan nimittäin kerran. No niin, kato, mulla ei riittänyt range. No niin, mennään lähemmäs.
seuraavaksi pitää mennä tonne asti. Toivottavasti oli paljon HP:ta säilössä. Ja nyt sinne. Katsotaan kuoleeko. Yksi saatiin. Sitten. Katsotaan kuka lähtee ensimmäisenä. Nyt tehdään toi. Ja sitten toi toinen noista. Sitten tonne oikeaan laitaan. Ja sitten tonne vasempaan laitaan. Kylläpä tää nyt kestää. No niin, go, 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 go. Meillä on vielä paljon porukkaa jäljellä. Nyt lähdetään nimittäin nopeuttaa vauhtia ihan huimasti. Nyt nimittäin, nyt ei lopeteta ennen kuin sitten loppujen lopulta siellä on enää viimeinen hengissä. Katsotaan kuka kestää. Otetaan vaan noita reunapalikoita tuolta pikkuhiljaa. No niin, meillä on kaksi Mut Mix ja sitten on, mikä se on, Suomi Sorsa. Näinkö se sanoo? Suomi Sorsa ja Mut Mix, okei. Kaksi tyyppiä jäljellä. Saha tää homma vihdoinkin hoidettua. Elikkä, nyt lähetään tump, tump, tump. Kaksi kaveria jäljellä. Odotetaan, että molemmat on tuolla, että se on niinku tasavertaista, että mä en lähde vaan suoraan toisen kimppuun. Ja nyt lähetään. Nyt lähetään taas tekemään tällaista, elikkä tonne yksi. Sitten me tuhotaan tää. Tonne yksi, me tuhotaan tää. Tohon yksi, me tuhotaan tää. Tänne yksi, me tuhotaan tää. Tähän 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 yksi, me tuhotaan tää. Ja tähän me laitetaan laavablokki. Joku hyppäs silti. No niin. Sitten me laitetaan laavablokki tonne. Mä luulen, että Suomi Sorsa oli viimeinen, joka siinä kuoli. Suomi Sorsa voitti sen loppujen lopulta. Suomi Sorsa kuoli nimittäin myöhemmin. Tossa. Jep. Suomi Sorsa voitti sen. Piti saada loppumaan. Ei toi muuten olisi ikinä loppunut, niin katsottiin kumpi loppujen lopulta elää vielä. Elikkä tässä kohtaa siis annetaan vippiä. Saatiin vihdoinkin päätökseen. Huhua. Okei. Suomi Sorsa ja Suomi Sorsa ja bronze vippiä. Pitää kyllä ensi kerralla ottaa joku semmonen, missä on vähän vähemmän aikaa kestää tää. Elikkä missä se on se Suomi Sorsa? Suomi Sorsa voitti. Suomi Sorsa. Tuolla. Summon. Sillä pitäisi olla jo vippi itse asiassa päälläkin. Täällä! Siinä on! Moro! Vip active! Elikkä siinä mä annoin sen jo. Kymmenen päivää siis tuota vippiä tuli hänelle. Noniin, lähdetään nyt vihdoinkin päästään eteenpäin. Oho! Ensi kerralla kyllä valitaan joku toinen tapa kilpailla kuin joku spliffit. Tässä kestää liian kauan. Okei, hypätään vähän johonkin muuhun maahan. Joku muu maa välillä. Otetaan vähän juomavettä. Memahan Suommer. Mie en olekaan käynyt siellä. No käytän tuolla. Se on kuulemma semmonen, joka olisi tuota World of the Weekin arvoinen. Niin käydään vähän kahtelemassa. Otetaan ensimmäiseksi kuvaa. Vaikka siinä on tommonen, että älä ota kuvaa. No niin, tässä. Eli tässä on tämmönen rakennelma keskellä ja sit siellä on tommonen vesialue ja vesialue. Okei. Oi vitsi, joo, kyllä. T-Seps. Teen näin.
Eli me saatiin tuossa välissä, me saatiin vähän tota, donateja ja muita. Niin minä kyllä katson tästä. Tapa kaikki uusiksi oli T-Seps aikaisemmin. Kiitoksia tosi paljon muuten T-Seps ja kiitos kärsivällisyydessä. Aivan mahtavaa siis T-Seps. Lue mun edelliset viestit, donate superchatti, 2 euroa, kyllä, kiitoksia tosi paljon. Aikaisemmin T-Seps donas 2 euroa, jälleen kerran. Otan Noobsterin Dark Pixit ja poistan ne Epic Prank. Onks Noobsteri täällä, mitä tykkäisit? Yhtäkkiä tuot vaan peliin ja huomaat, jos oot vielä Noobsteri täällä, miltä tuntuis? Dark Pixit vaan katoisi inventaariosta. Ei mulla oo enää. Aa, sulla ei oo enää. Sä myit sun Dark Pixiet. Okei. Joo, luen mun ennen se Donald ja tapa kaikki uusiksi oli se aikaisempi. Joo, okei. Joo, kaikki pitäisi olla nyt tällä hetkellä tasassa. Tasan. Okei, lähdetään vähän kattelemaan tarkemmin. Mitä täällä tapahtuu. Itse asiassa tykkään aika paljon tästä maailman tämmöisestä designista. Rossev. Minkä takia sulla on jääkaapissa jotain wooden railingeja? Ota ne pois, laita ruokaa. Potioneita sinne kuuluis laittaa. Hei, palju! Meillä on palju täällä. Okei. Saanko tää kaikki kyytii täältä maan? Mitä tää tapahtuu? Ei! Sauna! Nice! Tästä saa saunan päällekin. Aika magee. Tää on hieno idea. Näyttää hyvältä. Ja se, kato, siinä on vielä kiviäkin! Siinä on oikeesti niinku saunan kiviä tossa. ne on oikeesti ne on noita niinku tykinkuulia, mutta hei, ne ajaa saman asian. Kaikki saunaan! Itse asiassa aika kiva, tässä on... Ai, au! En suosittele muuten oikeassakaan elämässä mennä ja astua kiukaan päälle. Ei ole nimittäin ihan terveellinen asia tehdä. Ei ole näköjään pikselissäkään. Aika mennä vähän uimaan sitten. Paljon. Milloin setup-video? En mä tiedä, onks oikein niinku mulla tarpeeksi hyvää setupia, että siitä kannattais videota tehdä, että... Aika semmonen... No siis mä tein Instagram-kuvan siitä vähän niinku mun setupista, mikä se on tällä hetkellä, että... Se nyt vähän avaa sitä. Hyvin yksinkertainen, niin sanotusti. Mennään vähän tutkii muuta maailmaa täältä. Täällä on vähän niinku kalastuspaikkaa. Vähän tähän sukeltelemaan. Mikä on maan nimi? Maan nimi on... Ootas hetki. Niin, maan nimi on Suommer. Rossevilt. Näs vähän kattelee tänne. Ja täällä on tämmönen kolpan sukellusvene. Mites kuuluu kolppa? Ei, nyt tää tapahtuu jotain. Missä? Jossain nimittäin tapahtuu jotain. Toi vihreä huutomerkki tarkoittaa siis aina, että joku niinku esimerkiksi perhonen syntyy maailmaan tai joku muu tämmönen eventti käynnistyy tai jotain semmoista. Sun maassa on tapahtunut juuri jotain, niin kuin jotain outoa periaatteessa. Okei. Okay. Tykkään aika paljon tämän maailman designista. Are you actually Finn? Yes, I am actually a Finn. I'm from Finland. I was born in Finland, raised in Finland. I live in Finland. And Finnish is my mother tongue. Äidinkieli. Native language. Ehkä se on se oikea sana. Voisiko mennä Suomi maahan streamin kunniaksi? No ehkä mä voidaan mennä siellä käymään.
Katsotaan pääsisikö. Minusta tuntuu vähän, että mä en kerkeä ylös. Oi, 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 no! Onneksi ei oltu edes lähelläkään. Et pääse enää. Meidän pitää mennä varmaan ton sukellusveneen kautta. Minusta vähän tuntuu. Mennään tonne. Otetaan vähän tuo happea takaisin ja sitten lähdetään jatkaa matkaa ylöspäin. Otetaan tosta vähän lisää happea kans. Sitten vaan ylöspäin yhdessä näin käymme aina rinnakkain. Miten se nyt meneekään? Päästäisikö me tästä oikeesti ylös? Ylös, ylös. Saatetaan päästäkin, hei. Nice. Mitäs täällä on? Enter text. Hei, come on! Silleen, hei, nyt löydettiin joku salaisuus, että silleen. Nope. Okei. Eiköhän mennä seuraavana sitten. Itse asiassa aika kiva maa, mä tykkään tästä. Tällainen vähän kesäteemainen maailma. Joo. Ah, tää on sitten portaali toiseen maailmaan. Okei, selvä. Hei, kiitoksia, Rosse. Tosi siisti maailma. Mä pääsen sinne Suomimaahan käymään. Hauska nähdä taas. No ei kuule, hauska nähdä sinuakin, robotipoboti. Ole avulias uusille pelaajille. Never! Nyt näis vähän kattelee, mitä täällä on. Moi, mitä kuuluu? Mitäs täällä touhutaan? Miksi ei olla striimillä? Miksi et oo striimillä? Piippalo! Se vaan ignora. Mieti, Jake tulee siihen viereen ja kyselee sulta juttuja, ja sit sä vaan ignoraat sen. Ihan täysin silleen. Mäh. Moi, Jake! No moi. Sikko. 1, 2, 3. Miksi niin surunaamainen ilme? Kun olin Piving Spans, siinä oli oikeet hinnat, ne näytti 15 vielä ja noin sun siivet. Mä en edes itse asiassa tiedä. Mä en edes tiedä. Photobombing! Photobombing! Viimeks varmaan jouluna on päivitty hinnat. Aa, sinne johonkin maailmaan, okei. Okay. Mitäköhän noi hinnat näyttäis, kun nykyäänhän meillä on tää, että sä voit käydä kattoo niinku infoa ja trade value. Mitäköhän se näyttäis? Mennään estämään näitten trade. Seisoo vaan tähän eteen silleen. No niin, no niin. No. Noin, päästihän me alle siitä. Haluun selfien. No ota nopee. Ota nopee. Nopee saat, jos otat nyt. Nyt saat nopee. Nopee saat. Katsotaan vaan, tää on tämmönen niinku Jaken selfie-arpomiskone. Eli niinku koskaan et tiedä minkä tota expressionin saat siitä. Mennään seuraavaan maahan. Nää, peruspäivä näet Jaken. Niin just, kamo. Oi, mites ois kuule Jake sanoo Ebin keijoi? Miten ois jos menisit maahan? Kahvit. Mites jos otettais pojat kahvit? Kyllä. Pojat ja tytöt, mut se on niinku... Mikä ois hyvä sana kaikille? Mikä on hyvä sana kaikille? Semmonen niinku, joka ei ois semmonen... Niinku englanninkielessä mä tykkään käyttää sanaa guys. Vaikka se on niinku periaatteessa niinku jätkät tai pojat tai tämmönen, mutta se on kuitenkin loppujen lopulta se on vähän enemmän semmonen niinku kaikki. Ehkä pitäisi sanoa vaan kaikki. Ihmiset. Niin. Elävät olennot. Kuulkaapas. Elävät olennot. Tulkaapahan ja mennään kahville. Miksi nämä ovet on kiinni? Miksi mun on...
Mä pääs kahville! Olennot. Olennot. Eiköhänkö tätä olennot? Hei, kuulkaas olennot. Hey things. Beings. Hey beings, how are you? Hei olennot, mitä kuuluu? Tulkaa kahville. Hei, no niin! Ravintolat sulkeutuu Suomessa joka puolella ympäri maata, mutta hei! Ei se estä meitä Pikselissä menemään kahville kahvilassa istumaan, viettämään vähän aikaa. Tässä on mun sohva, missä sun on. Ebin Keijon maa kahvit. Katsotaas miltä tää maailma näyttää niinku kameran suhteen. Kattokaa, siellä on ylhäällä tämmönen kahvimuki. Nice. Toi on makee. Toi on makee. Jake hyväksyy tämän. Olen not, eli olen not. Aha, niin. Magi gang, kyllä. Hallitus tulee panna kaikki, kun on yli 10 pelaajaa. Ai. Voi. Kuule, meillä on täällä maailmassa jo 50. Yli 50. Mitäs teet? Ja mutta siitä on oikeesti niinku tosi kiva, että kun ei voi niinku oikeesti oikeassa elämässä nähdä porukkaa samalla lailla. Nyt tällä hetkellä. Mitenkään, siis just näiden takia, mutta sitten kuitenkin voi hengailla pelissä. Ja vaikka niinku meilläkin, siis muut Pikselin kehittäjät ja työkaverit, niin kun ei pääs näkee millään tavalla niinku oikeassa elämässä, mutta Pikselissä ja noissa niinku keskustelupalveluissa ja muualla, niiden kanssa pääsee juttelemaan. Mullakin on kaveri itse asiassa tällä hetkellä, joka on Italiassa. Miettikää, se on missään Pohjois-Italia. Eikö se toi Firenze, eikö se ollut? Mun mielestä se oli Firenzessä. No ei se nyt ihan Pohjois-Italiaa, mutta se on se aika pohjoisessa kuitenkin Italiassa. Siis siellä, missä on tosi pahat ne koronavirusjutut ja muuta. Niin, mulla on kaveri siellä tällä hetkellä, se asuu siellä. Just niinku juteltiin tossa eilenkin. Se on se aikamoista meininkiä siellä, mutta ei sillä ole mitään hätää. Ihan normia siellä, sekin vaan hengailee kotona ja pelailee tietokoneella. Ja tekee niinku perusjuttuja siellä. Me ei vaan mennä ulos, mutta varmaan voisi olla semmoinen jännä kakka vähän kyllä, jos Suomessa olisi samanlainen tilanne, ainakin itselläni. Kyllä mulla olisi vähän semmoinen, ehkä itsensä takia, mutta just niinku mummit ja muut, niin vähän semmoinen, että kun, jos ne saa koronan, niin se ei enää ehkä, se voi olla se viimeinen asia, minkä se saa. Ainakin itsellä on vähän tämmöinen. Oot paras, voitko sanoa sen? Mä oon paras! Kaana PV, kiitos. Mm-hmm. Mulla olisi kuumutukset, jos asuisi Italiassa tällä hetkellä. Maarva, kyllä. Niin mullakin. Mutta ei, tää mun kaveri on ihan fine siellä. Se on vaan silleen, no, tällaista tää nyt on. Mutta ei, kiitos tosi paljon. Makea maa. Kahvit. Tänne voi tulla kahville. Lähetäänpä seuraavaa maata kohti. Tum. Paljon sun outfit maksaa? No toi mikä mulla on Emil tällä hetkellä, niin sitä ei pysty ostamaan millään rahalla. Kommentoi ja jake, oot paras, teet hyvää kontenttia Tube-kanavalla ja autat communityä tosi paljon. Moi, kiitos. Kiva kuulla. Yritetään. Olisiko toi New Days? Otetaan toi New Days. Tää on kumma, kun mikään katsoo näitä maailman nimiä, niin yhtäkkiä alkaa hirveä spämmi tulee chattiin. Tervetuloa. Eli siis New-Days. Asla 2000. Tervetuloa. Minor Rights. Okei, täältä saa niinku Minor Rights ja muita sitten. VL. Tietovisa. Giveaway. Tehdas. Tietovisa!
1-5000. No. Takaisin. Tum, tu, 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 tu. Mitäs tätä tietovissa saa pelata? Pam para pam para pam pa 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 para pa para. Se ei oo valmis. Oo, okei. Okay. No eihän siinä. Mennään takaisin. Harmi. Jos on tietovisa, niin oltais pelattu tietovisaa. Tehdas. Ei, ei voi mennä. Giveaway. Okei. Okay. Täällä on joku giveaway. Täällä. Okei. Okay. Mennään takaisin taas. Mikä toi on tossa keskellä? Täällä on joku eriks. Mut mulla onkin tämmönen special nappi, joka mahdollistaa, että mie kävelen seinien läpi. No niin. Okei, okay. Me ollaan varmaan aika pitkälti nähty tämä. Käydään vielä nopeasti tuolla itse asiassa. Täällä pyörähtääs, mikä tää juttu oli? Tää on ihan siisti. Au. Okei. Okay. Tommonen juttu, mihin kuolee. hypätään, kiitoksia Nalleeno. Käytiin täällä New Days, hypätään seuraavaan. Ja kello on paljon seuraajia, niin ne siis ne kirjaimellisesti seuraa mua jo ikiseen paikkaan, mihin tum, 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 tum. Miten voi sponsoroida? Siis jos haluaa kanavaa sponsoroida, niin sitten tuossa on siinä subscribe-nappi vieressä, pitäisi olla semmoinen join-nappi, tai liity-nappi, niin sillä. Fish Queen, you said you will not forget it. Martin, you want me to check it out today in the Finnish livestream? I thought like we could do it in an English livestream. We can go it in the Finnish livestream, but I'm most likely going to be speaking Finnish. Suomi 2. Me voitais Noobsteri käydä kyllä Suomi 2:ssakin. Mä katsotan vaan tuota Martinin vastausta. Oh, okay, but next week, okay. Yeah, Martin, yeah, let's do that, let's do that. I haven't forgotten it. Yeah. Elikkä käydään tota, mä käyn kirjoittaa tonne guestbookiin Suomi 2, elikkä Suomi 2. Käytiin jo Suomi maassa, niin käydään Suomi 2. Suomi 2, Suomi 2. Pada pa pada pada pa pada. Come on, päästäks me sisään? Hei. Mä olen pelin kehittäjä. Päästä minut sisään. Let me in. Saanko mulla alkaa koodaamaan täällä? Hei, come on. Saatteko me kaadettua se maailma? Ei kai. Tuli vaan timeoutti. Katsotaan. Banna servut. Niin nyt ulos sieltä. Painetaan deleteen vaan kaikelle. No niin, me ollaan Suomi 2 maassa, joka näyttää vähän samanlaiselta. Big head Jake. Tää on yks mun lemppäreistä kyllä tää. Big head party boy. Tota. Kahtellaanpas. Missä se sun guestbookki nyt on? Meniks mä sen ohi jo? Ei se ollut täällä alussa? Ei ollut. Onko sitä tuolla oikealla? Tossahan se on. No niin, käyväs vähän kirjoittelees. Item already in use. Guestbook locked. Se taitaa olla täynnä noita viestejä. Sun täytyy vissiin käydä
käydä vähän siivoamassa sitä ennen kuin siihen pystyy kirjoittamaan. Jos oot Noobsteri täällä, niin käypä. Joo. Käypä siivoamassa. Se on toisessa rakennuksessa. Joo, tässä vissiin. Tässähän se on. Ei mitään, odotellaan vähän. Jos on jotain kysymyksiä, voilla odotellaan tässä näin, niin kyllä saa sitten laittaa minulle kysymyksiä. Jaka, milloin tulee uudet modivastaukset? Tai milloin valitaan uusia modeja, sitä varmaan tarkoitat. Niin olisi tarkoitus tässä nyt mahdollisimman pian, kunhan mä saan vaan kaikki tehtyä. Elikkä meillä tuli yli 2000 modihakemusta ja niiden läpikäymisessä menee hetki. Tää on vaan semmonen juttu, että siinä menee hetki, että minä saan ne kaikki tehtyä. Toivottavasti minä nyt saisin ne. Onks se... Eli nyt vaan kärsivällisyyttä. Teetkö etätöitä? Kyllä, kyllä, etätöitä. Mikä on ikäraja, et voi olla modi? Se on 13. I don't understand your speak, Jake. Yeah, I'm speaking in Finnish. This is Finnish livestream. Miten se Noobsteri onnistu? Saat sä auki sit? Mitä siellä guestbookissa lukee? No mennäs vähän kattelemaan. No niin, nyt se on käytössä. Ei! Joku muu käyttää sitä. Pitäisikö sun laittaa uusi guestbook? Joku blokkaa. Joku blokkaa sen. Uusi guestbook vaan jonnekin. Ihan täynnä viestejä ja... Miten saa quick draw bladesit? Quick draw bladesit saa siitä uudesta eventistä. Item already in use. Joku vaan pitää sitä auki nyt tuolla. Joku trollaa nyt oikein kunnolla. Siis siitä uudesta eventistä, siitä Nether minibossista, siitä sieltä alhaalta saa sen itemin siihen. Niin siitä periaatteessa. Nyt minä sain sen auki. Ei, Jake! Tää ei tunnu onnistuvan nyt tällä hetkellä. Nyt minä sain sen maan. No, okei. Tehdään nyt tällä. Noniin. No. Hetkonen. Miks tää on vaan lukossa? Mun pitäis periaatteessa päästä näkemään. No, miks tää on kaikki... Noobsterin pitäis päästä vähän. Vähän kattelee, että Se on lukos. It's locked. Onnistuuks Noobsteri? Tässä mä teen tälleen. Tuppas Noobsteri tänne. Tapetaan kaikki. Kill all player except Noobsteri. Noin. Kiinni. Kaun! Summon player, Noobsteri. Kill all players except Noobsteri. Kaun! Vihdoin. Noni. Kill all players except Noobsteri. Kaun! Mien päästä niitä tuolta alusta etenemään. Saitko tyhjennettyä? No niin.
mitä maassa oli 60? Mihin kaikki yrittää tulla tänne. No niin, nytte. Mitäs kirjoitellaan? Mitäs? Tsekatkaa Nobsterin YouTube-kanava. Se löytyy YouTubesta. Jos ette tienny. Kukaan ei tiedäkään, että YouTube-kanava löytyy YouTubesta, eiks niin? Writing. Ei, siinä. Kukaan ei tiennyt. Mitä? YouTube-kanava YouTubessa? Tämä on jotain aivan uutta. Mä en tiennytkään tätä asiaa. Mikä tää? Nyt tiedän. Niin, varm, nyt tiedän. Mikä työmaa, niinpä. Mitkä ei näy, Linus? Ne ei näy kunnolla tässä striimissä. Striimillä, mitkä ei näy kunnolla? Mikä puuttuu? Pam, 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 pam. Mitä siellä guestbookissa muuten luki? No, hyvä pointti. Nyt se on varmaan tyhjä. Tai itse asiassa se on varmaan locker, mutta tota... Se on käytös. Mennään lukee. Noniin. Täällä muuten luki. Hobi tossa on. Tsao, hyväksi ja viihtyiseksi todettu design Suomimaasta. Jatkojalostettu vieläkin viihtyisemmäksi. Hienoa työtä. Synkkien katojen ja matkan päässä on joki. Kukaan ei tiedä, mikä sen ilon saisi valtoimenaan tulvemaan. Suomi 2. Hyvä maa, parempi kuin Suomi. Eikö näissä ollut ihan sama designi? Kai niissä on jotain eroa. Ainakin background vissi oli eri. No, aika lähellä samanlaiset ne kuitenkin on. Mitäsköhän me, että ollaan aika paljon nyt ehdotettu tota... vaihtelettemaata. Pitäisikö nyt sinne mennä sitten käymään? Mennään käymään vaihtelettemassa. Vaihtelette. Mä tarvitsin vähän kahvia. Mitäs käydä keittäis vähän kahvia? Oh my god, Jake, oh my god. Tää on niinku ihan mitä miekin tein joka päivä, kun mä ensimmäiseksi herään aamulla. Mä käyn meen vessaan, ja mä katson Baileyin. Sitten mä oon silleen, oh my god, Jake! Oh my god, what has happened? Joo, mut kyllä mä nyt ymmärrän sen, että joku muu sanoo, oh my god, Jake. Ei. Palamapa. Okei. Okay. Kuinka usein miniboss tulee? Se vähän riippuu. Mitä nää tekee? Mitä nää tekee? Tekeekö nää mitään? Mitä tapahtuu? Ei mitään. Okei. Okay. No right. I'm stuck! Mä oon jumissa! Päästä minun pois täältä! Ei oo yhdistetty mihinkään. Okei. Mä oon jumissa! Respawn. Okei, mennäänpäs. Ownerit. Dun dun dun. Okei, tuolla ei oo mitään. Tässä on joku barcode ilmeisesti. Mut tää on lukossa. Tuu tänne ja sit se huomaankaan. Ei, trappen! Trappen! Hei!
Tää ainakin tekee jotain. Mä tykkään siitä, kun jotkut käyttää oikeesti vähän vaarengia. Vaareng on niin siisti juttu mun mielestä. Siellä pystyy tekemään niin monia eri asioita. Puisto, hei mennään puistoon. Ei kato Suomen lippu. Tässä voi kalastaa. Mä oon miettinyt vähän, että mä itse rakentaisin vähän jonkun erikois wiring-systeemin jossain vaiheessa. Mut yleensä kun mä lähden rakentaa wiringilla jotain, niin sit ne on niin monimutkaisia asioita, että sit mun loppuu palikat yleensä kesken. Niin kun mä lähdin yksi kertaa rakentamaan ihan normaalia LED-näyttöä, niin siihen tuli pieni ongelma. kato, täällä on spliffi. Tämmönen vähän niinku, onks tää automaattinen? Ei kun näitä lyyää vaan. Pidetäänkö spliffi? Me vähän luulen, että me ei enää tänään pidetä spliffiä, siinä ensimmäisessä meni niin kauan. Muuten kyllä voitais, mut ei ehkä enää tänään, me pidettiin niin pitkä spliffi tänään aikaisemmin. Mut nyt me tehdään tälleen, karkuu! Pystyn juosta ovien läpi. Mäkin oot paras, kiitoksia Jari. Joo, totta, pitäisköhän me valita seuraava maa, mennään seuraavaan maahan ja siellä ollaan pitkään huudettu semmoista maata kuin pullo. Pullo, kiitoksia tosi paljon muuten, että ne päästiin katsoa toi aikaisempi. Mennään nyt maahan pullo. Mitäs meillä täällä on? Täällä on parit setit tässä. Märi setit, itse asiassa aika hyvä. Netherworld, okei, nähän se kerää sitten noita Netherworld-settejä. Mitäs tänne tulee? Netherworld, Secret Base. Okei, siihen on tarkoitus tulla sitten ne portaalit vissiin ihan suoraan. Miksi tää maailman nimi on pullo? Onks tää pullo? Ei oo pullo! Miksi tää on pullo? En pitäis olla pullo. B-Strap, moikka moi! Tervetuloa! Älä myy Crotopia VL ja sinut bannataan siitä hyvästä. Mitä antaa sulle... varoituksia semmosesta asiasta. Superlapa PV. Itse asiassa give warning, annetaan nyt tällä hetkellä superlavalle vaan varoitus. Mä oon kiltillä päällä tänään. Superlepa warn, give warning. Trading non-game itemsi confirm. Siitä tulee varoitusta. Okei. Okay. Toi on kyllä hieno. Toi telkkaripää. Tykkään siitä itse asiassa aika paljon ite. No niin, eiköhän me olla tääkin maailma jo tsekattu läpensä. Hypätäänhän täältä ulos. Tää oli siis Palapullo Place. Kiitoksia, että päästiin katselemaan vähän maailmaa. On ollut kyllä tosi kivaa puhua väliin vähän suomea. Ai, on ollut kyllä oikeasti kivaa puhua suomea. Niin harvoin pääsee kuitenkin tekemään. No siis... tälleen striimillä. Kyllä mä aika paljon puhun kyllä suomea silleen niin kuin normipäivänä, mutta... mutta joo. Oi vitsi, kahvia pitäis ottaa. Käy väsyttää, pitäis Jaako ottaa pikku päikkarit. Kiitos käynnistä, Jaki on äijä. Kiitoksia vaan. Pater, mä sain 2 telkkaripäätä VIP-deilibonuksesta. Sait 2. Okei. Okay. Aika hyvä. Rakenna jotain. Mulla on vähän suunnitelmis kyllä, mä rakentaisin. Mä varmaan ehkä tänään rakentele. Mut mulla on suunnitelmia, varsinkin nyt kun niinku suurin osa meistä, mä en tiedä mikä teillä on tilanne, mutta aika pitkälti suurin osa kaikista niin kuin on tällä hetkellä kotona varmaan Suomessa. Niin
kattelee tätä liveä ja pelailee pikseliä, tekee muita asioita ja pelailee pelejä ja muuta, niin mä oon itse asiassa ajatellut, että mä vähän tekisin lisää kontenttia meidän YouTube-kanavalle. Joten takia nytkin on ollut livestreamia itse asiassa, viime viikolla taisi olla 3 vai 4 kertaa. 3 kertaa. Mut yksi oli 5 tunnin striimi. Ihan pieniä lyhyitä striimejä. Niin varmaan itse asiassa tulee sitten ensi viikolla mahdollisesti lisää kontenttia meidän kanavalle. Se tulee pääasiassa ole varmaan englanninkielistä kuitenkin, mutta jos me tullaan oikeasti striimailemaan enemmän, niin voi olla, että tehdään myös enemmän näitä suomenkielisiäkin. Eli vähän jos saisi kontenttia lisää tuotua porukalle, niin se voisi olla varmaan ihan kiva juttu. Jos mun vaan löytyy aikaa, niin mä ajattelen, että mä kävisin tekemään semmoista kivaa sarjaa meidän YouTube-kanavalle, että mahdollisesti saataisiin jopa joka päivä videoita, se olisi niinku semmoinen mun toivomus. Katsotaan, jos mä saisin vaikka ensi viikolla sen käynnistettyä, se voisi olla aika jees. Milloinkas ne uudet moderaattorit julkistetaan, Ebinkeijo? Sitten kun mä oon saanut sen homman tehtyä, se on semmoinen, siinä menee oma aikansa. Sitten kun mä vaan kerkien, se on niinku, mulla on hakemukset sisässä, se on vaan sitä, että mä löydän aikaa tehdä se tarvittavan duuni. Koska ei niitä voi ihan randomilla vaan pikata tuosta noin vaan, että se on vähän se, ei voi silleen vaan ottaa pystymettästä jotain, niin katsotaan. Katsotaan tuolta joku kiva maa vielä, mitäs päästäis kattoo. Joku semmonen, missä olisi vähän pelattavaa. Katsotaan joku semmonen, missä olisi vähän pelattavaa. Elikkä joku semmonen, missä olisi vähän, ehkä mahdollisesti vähän pidempi parkour. Jaakko ei enää sarja, yritä edes saada aikaisemmat loppuun, pappu. Mitäs meillä on kesken? No, well, tavallaan siis se, ehkä Noob to Bro on ehkä vähän kesken, mutta sitten siinä on taas semmonen, mä tarvittais jotain uusia asioita, mitä voisin näyttää, tai tälleen, minusta ainakin välillä tuntuu sillä, että se on vähän hankalaa tehdä niitä. Mutta ehkä ne olisi enemmän semmosia, ei nyt varsinainen sarja tavallaan, mutta semmonen niin kuin käytännössä semmonen, missä on vähän semmonen alla oleva semmonen niin kuin tavallaan pitkän kaaren tämmönen, miten se nyt sanois, tavoite vaikka, että mennään, aloitetaan tyhjästä ja päädytään yhteen platinalukkoon ja sit se on se sarja tavallaan, ainakin niin on kauan kun tehdään tätä kotoota tälleen ja sitten siinä olisi kaikkea, että mitä kaikkea sitten tapahtuu, kun minä pelailen ja tehdään semmoista kivaa pelivideosarjaa. Se voisi olla ihan kiva tommonen, jotain ton tyyppisestä. Yritän nyt katsoa täältä jonkun kivan maan. Haaste on pitkä parkour. Pitäisikö mennä sitten haasteeseen? Ollaanko me käyty siellä? Eihän me olla ainakaan tässä striimissä ei olla käyty. Minä olen käynyt kyllä siellä mun muistaakseni. Enks oo? Mun pitäisi alkaa suunnittelemaan millaisen maan rakennan seuraavaksi. No mulla olisi kans kukko vähän sama homma. Mun pitäisi rakentaa se, Trailer World oikeesti niinku uusiksi. Se on nyt ollut tuhottuna vissiin 2 kuukautta. Vai onko se kauemminkin 3 kuukautta? Pitäisi saada pikkasen niinku rakennettua. Mennään katsoa se haaste. Has. Me poliise. Se on, siellä me just käytiin. Mikäs? No siis me olisin toivonut semmoista Ebinkeijä. Mä olisin toivonut vähän semmoista, mikä on vähän teemallinen. Tää on, joo siis tää on tuota parkour. Mä halusin semmoisen, joka on jollain tavalla siisti. Kuka vetää ekana saa palkinnon. Okei, okay, fine. Mut sit onks tää kuinka vaikee? Koska me aika... Au. Ja siinä on sä teet parkouria ja sit sä pyydät minua tulemaan ja sit ensimmäinen asia mitä siellä on jellyblokkeja. Siis niinku... Jos ei joku tiedä, niin mä inhoon niitä yli kaiken. Näitä just, näitä valkosia tos. Mä tykkään noista yhtään.
Noniin. Tän takii. Mie en tykkää niistä tän takii. Ei, lopeta! Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Nyt loppu! Miks aina pomppaa alaspäin? Nyt, loppu! Noni. Tätä seuraa maailmaa. Kiitoksia, Ebin Keijo. Ei, jos striimi lagaa, niin tipottakaa striimin laatua. Elikkä tää on aika kovalla laadulla tulee teille. Niin. Sen saa sitä YouTuben laatuasetuksesta tiputettua. Jakella meni muotti. Ihan vaan tuvella. Mä en oikein tykkää noista jellyblogeista. Ne ei oo ihan mun lemppareita. Ei ole lemppareita jellyblogit, ei. Eipä tässä seuraavaan biisinkin. Tyhjennä. Mitä se kirjoitettiin? Tyhjennä. Mennään. Tyhjennä. Ei oo täysjennä, vaan tyhjennä. Mennään kurkkiin vähän tutkimaan tätä. Shoppi on tuolla. Nää on onkin hienoja puita. Dum. Sinä olet onnekas. Tee Annika Vivi ja Markus Multa. Okei. Tietenkin mä haluaisin ehkä rakentaa semmosen maailman, mikä olisi niinku rakennettuna puun sisään. Joo, semmosia on kyllä, ja mä tiedän, ja niitä on tosi hienojakin. Mut en mä tiedä, mulla olisi vähän semmonen fiilis, että seuraava varmaan, minkä mä haluaisin rakentaa, niin se on joku tommonen. Tuli vaan mieleen, kun tossa on noit puita tavallaan, ja sit puiden päällä kasvaa joku asia. Niin semmonen, rakentaa semmonen aivan ihan sikavaltava puu. Ja sitten niinku sinne rakentaa sisälle vähän niinku niitä asioita. Ja ne maailmat ja muuta, ja siis sillä sieltä löytyisi vaikka mitä. Se koko niin kuin, maailma olisi sinne puun sisään rakennettu. Miks minut summonattiin tänne? Nyt minä olen jumis täällä. Tosi kiva. Tulkaa kattoo. Täällä on tää eläintarhan isoin eläin näytillä. Tulkaa kattelee. Jake juoksee omassa luonnollisessa ympäristössään. Paljon sun outfit maksaa one by one? Sure! Itse asiassa, kiitoksia tosi paljon muuten, 2,29€ superchat. Itse asiassa mun tämänhetkinen outfit, tämä mikä mulla on päällä nyt justiinsa, niin tätä ei kukaan pysty ostamaan. Nää on uniikkeja vaatteita, jotka on tehty vaan mulle. Ne on vaan niin kuin mulle tehty, ja mä oon itse suunnitellut tämän mun setin pelin, ja mä en oo siis yksi pelin kehittäjistä, että sen takia se on mahdollista. Muutenhan tää ei oo. Mut normaalisti mitä mä muuten pidän on niinku Noble Elf Armor, Naginata, Leather Shield, Gerbundu Helmetti, Hero Necklace, Sprite Wingset, jotka on yhteensä semmosen 4VL suunnin piirtein toi mun koko setti. Aika pitkälti, ei mennä hirveen kauas 4VL suunnin piirtein. Tai 2000 bytecoinia, jos sen hoppis tän näin. Pelastakaa Jake. Joo, no niin, nyt. Pelastakaa Jake. Jake teki. Seppu kunia lähti siitä sitten. Nyt loppu! Nyt loppu! Nyt loppu! Miksi et koskaan mene mun maahan? No kuule, mennään sun maahan. Fast Lock. Dead Park.
Dead Park. Mut jos minut pistetään siellä esille sinne, kun joku, en mä tiedä, mitä pistettäis esille. En mä tiedä. Tiikkareita eläintarhaan. Tai Mona Lisa Louvren taidekeskuksen seinälle, niin tota, mä lähden maailmasta pois. Aha, taas mä unohin. Siis niinku oikeesti mulla on kalan muisti. Mogi bugi, moikka moi. Jaki on kala. Joo, kultakala, kalamalia. Näin, tää on aika hyvä, joo. Täällä ei voi juosta, kun porukka spämmää näitä räppejä. Käyttäkää vaaringia. Noni, hei, kiitoksia. Me tultiin käymään Topsodekin nyt sun maailmassa, mutta täällä on pikkuinen ongelma. Me ei päästä eteenpäin täällä. Meillä on pieni esto. Fastlock PV, me ollaan täällä sun maailmassa tällä hetkellä. Änsä ainakin sanoi, Dead Park. Niin, kyllä. Täällähän me ollaan. Mutta täällä on pikku ongelma. Noni. Kuolihan se vauvakin sieltä. Hei! Päästään juokse pois! Yes! Avataas tätä. Ja kun nyt tulee ongelma tää. Niin. No niin, päästiinhän me. Okei, nyt. Käytetään kyllä kikka kolmosta. Mennään tänne. Touch controls enable. Sitten meillä on täällä, kato. Kuulkaas kuule hyppynappi. Niin me voidaan tälleen tehdä tämmösiä ihan minihyppyjä. Niin tota, me päästään tästä ohi. Eli jos te pelaatte tietokoneella, niin teidän semmosen pikkuhyppy pystyy tekemään klikkaamalla tota nappia. Kun joskus näppäimistä se meinaa mennä vähän liian isoksi hyppy. Aha. Saanko Pixelboxissa varastaa toisen maan? Ei. Se voi olla myös aika vaikeeta. Toivottavasti sillä on laitettu se lukkoon se maa, että... Sitä ei pysty varastamaan kukaan, kun se on laitettu lukkoon se maa. Otetaanpa sen takia meillä on nykyään se Nyblokkokin itse asiassa. Uusilla pelaajilla ne voi lukitsee oman maansa saman tien, kun ne aloittaa pelin. Ettei niitä maita sitten varastella. Dead Park maassa on pitkä parkour, näköjään. Täällä me ollaan. Jos me vielä näen niitä samoin kysymyksiä. Miks et tuu mun maahan? Sitten on silleen, kato striimiä! Otetaan vähän, että tulee tota... Mie otan ton sähkön tosta. No! Onpas se hankala osuu. No niin. Pitäis meidän laittaa tota... Ei, kyllä se musiikki jatkuu tuolta kohtaa. Hui! Perfect! Täydellisesti meni. Oi vitsi. Just painoin! Noni. Hyvä. Ei, siinähän se. Noni. Sano sun... No kohta se tulee tohon noin. Kiitoksia todella paljon, siis 2 euron superchatti pikkasen päälle.
Sano sun 5 lempitubettajaa. No niin, me ollaan lovussa. Pitäisikö näitä nyt sanoa sitten, että lempi suomitubettajaa vai lempitubettajaa ylipäätänsä? Koska siinä ollaan niinku... Niin, koska niin, siinä mennään niinku ihan eri kysymykseen. Siis meni hirveästi suomalaisia tubettajia kyllä seuraa. Ronia minä nyt seuraan totta kai. Roni tulee seurattua. No kyllä Edspixi tulee kans. Fintop 5 on tosi hyvä. Fin se aika pitkälti on. Mä katon joka päivä, mä katon Savicia, sen pääasiassa striimaa, mutta mä katon aina sen uusimman YouTube-videon, eli SavJZ. Se on semmonen, tekee Hearthstone Battlegrounds-videot nykypäivänä. Tai käytän striimejä, ja sieltä on highlightteja. Ne on semmoset, mitä me seuraa niinku yleensä koko ajan, mut sit on kyllä niinku muita lemppareita. Mut ehkä jos mä sanoisin tubettaja, ne on ehkä mun lemppareita. Noobsteri tietenkin. Noobsteri myös. Se kuuluu siihen suomalaiseen top 5 mulle. Ehkä tikstuu kans. Kaikki tubettajat, mitkä minä olen itse tavannut. tai tavannut, tai tiedän, tai olen jutellut. Joo, se on tämä, miten tämä... Jos me nähdään, niin sitten mä katson sinua. tai jos juttelet munkaan, sit mä voin katsoa sun kanavan. Jaha. No en tiedä, mutta jostain syystä se on jotenkin kääntynyt siihen. Tai ehkä se menee sitten toisinpäin, että sit mä oon enemmänkin niinku päätynyt aina juttelemaan niiden kanssa enemmän, jota mä niinku enemmän katon. Ehkä se niin päin on mennyt enemmän aina. Tykkäätkö tästä pelistä? Joo, kyllä. Mä oon yksi tämän pelin kehittäjistä, niin kyllä. Tykkään tästä. Mut siis, sure. Taas 2 euron superchatti, ok. Joo, hei, kiitos tosi paljon tuesta. Superchateista. Kun mä kävin miettimään, että kyllä mulla on jotain muutakin. Niinku film theory. Siinä on semmonen, josta mä tykkään tosi paljon. It's not just a theory. It's film theory. Tai game theory. Se on kans yks semmonen, mistä mä tykkään. Mä loppujen lopulta seuraan aika vähän tubettajia. Siis silleen seuraan. Et mä enemmän, mä katon tosi paljon YouTubea, siis niinku non-stop käytännössä. Mut en varsinaisesti seuraa mitään yhtä juuri niinku yhtä tubettajaa ehkä. Niin. Kato vähän mitä sattuu koko ajan. Okei. Vastataanko vain valituille moderaattoreille niistä hakemuksista vai tuleeko se vastaus sähköpostiin, jos on onnekas? Siis se vastataan sitten, kun ne moderaattorit on päätetty, niin vain niille vastataan, ketkä on päätetty, että heistä tulee moderaattoreita. Sitten kun ne on päätetty, mä tuun tekemään sitten myös sosiaalisen median postauksen, meidän Instagramiin ainakin. Eli sitten niin jos seuraa meitä Instagramissa, niin tulee kyllä tietää sitten, että jos tulisi niin sanotusti ei-vastaus, koska siinä kohtaa ei ole saanut multa sitä viestiä. Mutta ihan vaan, koska meillä on tosiaan yli 2000 niitä hakemuksia, mä en pysty alkaa kirjoittelemaan jokaiselle omaa vastausta. Että sori, nyt ei onnan ole tällä kertaa, niin mehän tullaan valitsemaan 10-15 uutta moderaattoria 2000, niin siinä on, siitä voi miettiä sitten, siinä on vähän vähentämistä niin sanotusti siinä määrässä. Mut joo, mä lähdin kuulkaas kattelemaan tossa kelloa. Ja tiedättekö mitä? Mun pitäis mennä käymään kaupassa.
mieleen, kun se kauppa on auki, ennen kuin se laitetaan lopullisesti kiinni koronaviruksen takia. Mun pitäisi saada vähän ruokaa mahaan, että pitäisi päästä syömään ja tekemään ruokaa. Mutta me hypätään siis tänne chatin puolelle. Elikkä nyt sitten mä varmaan voisin tässä vielä pari minuuttia, mulla on pikkasen vettä tossa jäljellä, että jos on jotain kysymyksiä, jotain muuta, jota te olisitte halunnut kysyä, mitkä mä oon sitten ohittanut tässä striimin aikana, niin nyt olisi vielä hyvä mahdollisuus päästä muutama kysymys sitten sanomaan ja kysymään. Näkyykö tää? Täällä on vaan virhe. YouTube ei saa tarpeeksi videoita, jotta suoratoisto menisi tasaisesti. Tämä haittaa puskurointia videota katsoessasi. Mutta mulla ei ole mitään dropped frameja eikä mitään. Kaikki pitäisi mennä hyvin. Toimiiko tämä striimi hyvin? Ehkä tämä toimii. Maikki PV! Nyt päätit sitten ruuttua meidän sponsoriksi. No terve Maikki! Maikki PV, tervetuloa! Voiko hakea moderaattoriksi suomenkielisellä hakemuksella? Ei voi. Moderaattoreiden pääasiallinen kieli on englanti, ja englantia pitää pystyä puhumaan, ja sillä pystyy niin kuin sit myös todistamaan sen, että osaa sit tarpeeksi hyvää englantia, jotta pystyy olemaan moderaattori. Englannin kieli on erittäin tärkeä, koska meillä on tosi paljon, suurin osa meidän pelaajista on ulkomailta, niin se on äärimmäisen tärkeää. Tosiaan, Maikki PV, mikä on sun pelinikki? Mikä on sun pelin sisäinen nimi? Niin kuulepa, laitetaan sulle tommonen kahvimuki familiaari tulemaan. Kokkailua Jaakon kanssa nyt! Nyt kokkailua Jaakon kanssa. Kuule, ette tietäiskään minkälaiset kokkishot siitä tulis. Se on se, mitä minä oikeasti tykkään tehdä välillä. Minä tykkään tehdä ruokaa. Hätäis tehty kunnon kokkisodat tonne. Siitä, kuinka sitten kuki juoksee mun perässä ja siivoilee asioita. Mutta tosiaan siis, Maikki, moikka moi, tervetuloa tosiaan meidän sponsoriksi. Annapas sinun pelinimisi. Pelinimi tänne näin, niin saahan sitten... Pelinimi, niin saahan sitten tuo kahvimuki annettua. Young Pro Gaming, what did I just join? You joined the Finnish livestream of Pixel World, so welcome. I'm a developer of Pixel Worlds. I don't know if we know. Do I know each other? I'm not sure. But I'm speaking in Finnish language. Normally I do it in English, but once or twice a month, or once or in 2 months or something, I do it in Finnish language. Maikki maa. Okei, annetaanpa sitten tuo copy. Kuleppa, nyt tulee sun inventaarioon. Ei, sulla on inventaario täynnä! Poistapas sulta jotain inventaariosta. Sulla on inventaario täynnä. Mä en pysty laittamaan mitään sinne. Paljon uudet petit tulee maksamaan. Mä en tiedä yhtään. Siis jos sä puhut niistä, mitä eilen nähtiin striimillä, niin mä en yhtään osaa sanoa. Niitä ei ole käyty läpi suunniteltu loppuun asti. Niin kuin mä sanoin aika paljon siinä striimillä, että hyvin epäselvää on hyvin monet asiat. Ja se on yksi semmonen. No Monkey! Monti, tulet siellä tänne. Tule tänne. No niin, kattokas kuka tänne tuli. Kuka se siinä? Moikka. Maikki, oot sä tyhjentänyt inventaarioa? Sulla on inventaario täynnä, Maikki. Siinä on Monti, nepe tänne. No, on se Nepekin tossa. Mene siihen pöydälle. Nepe, tänne. Tässä on Nepe. Tässä on sitten Nepe. Onko siellä koira? Onko siellä kaksi koiraa? Täällä on kaksikin koiraa. Oota, tuu maahan hauskuutta. Maikki, kuule, sun täytyy... Mä en pysty antaa sitä maailmassa. Sun pitää tyhjentää niin kuin nyt sitä sun inventaarioa. Sun pitää mennä johonkin maahan ja tyhjentää sitä. Se toimii sillä tavalla.
Tai mäkin voin tietysti poistaa sieltä, jos sä haluat. Mitäs siellä nyt meinasit, Nepe? Mitäs meinasit? Sä tykkää yleensä olla aika paljon sylissä, mutta sä ei oikein tykkää siitä, jos sä viet sun naaman sen naaman lähelle. Tehkää päivitys, että voidaan vaihtaa nimeä vaikka yhden kerran. Kolme koiraa, voi kuoiski. Meillä on vaan kaksi. Meillä on vaan kaksi. Nyt pitäisi olla tilaa, okei. No niin, Mike. Nyt se lähti sinne vissiinkin, ehkä. Jos sulla oli tilaa, niin... Mulla ainakin näytti, että sä et vissiin ollut enää online. Pitäis kaikki olla hyvin. Milloin jatkat pelaa taas pikseliä? Tommi Litmanen, kuulepa ensi viikolla varmaankin tässä tapauksessa. Mä luulen vähän, en mä tiedä, saattaa viikonloppuna tulla jotain, mutta se on vähän se on vähän auki vielä. Kerrotko uudesta päivityksestä? No mä voin tehdä semmosen pikkusen recapin siitä, elikkä kertaa vähän asioita, että mistä ollaan puhuttu. Elikkä tosiaan ensi viikon keskiviikkona on tulossa uusi päivitys, olkaa valmiina. Päivityshän on sitten loppujen lopulta, se on tuommoinen niin kuin pääsiäispäivitys, elikkä paljon kaikkea pääsiäiseen, karkkiin, pupuihin, tipuihin, ruohoon, kaikkeen tämmöiseen pääsiäisteemaiseen asiaan on tulossa niin kuin itemeitä, tavaroita, asioita ja vähän ehkä koronakin liittyen jotain siihen, että pystytte ehkä sitten naamamaskin itsellenne laittamaan sitten myös pelin sisällä, kun tuo päivitys saadaan pihalle. Mutta se tulee siis ensi viikon keskiviikkona. Tulee uutta boosteria ja eventtiä ja tosi paljon semmosia uusia mini-eventtejä käynnistyy. Ja tulee sitten ainakin vähintään kerran viikossa uusia semmosia pikku-eventtejä käynnistymään. Eli jos haluatte sitten tulla. Aftergamer, what is this language? It's Finnish. Welcome to Finnish stream. Eli semmoista sitten pääasiassa ensi viikon keskiviikkona. Pelaanko muita videopelejä? Kyllä, itse asiassa pelaan jonkun verrankin. Nyt mä oon itse asiassa alkanut pelaa Arkham Seriesia Batmanilta, mutta oottelen tuota Final Fantasyä, että se tulee. Final Fantasy 7 remake on semmoinen asia, mikä on mulle sitten tällä hetkellä. Mitäs aprillipäivänä? Kyllä, päivitys tulee aprillipäivänä. Uskokaa tai älkää, niin aprillipäivänä tulee meidän uusin päivitys. Että katsotaan, mitä silloin tulee. Mut koska nyt ei ole aprillipäivä, niin te tiedätte, että silloin tulee, koska ennen aprillipäivää ei tehdä aprillipiloja, vaan aprillipäivänä itsessään. Mut katsotaan, mitä tulee. Mutta juuri sopivasti tabletti on ihan tulikuuma. Jatkaako tätä jossain kohtiin vielä vai jos et, niin milloin tulee uusi Suomi-stream? Kun tämä loppuu ja vielä, milloin Netherboss-event jatkuu? Netherboss-event jatkuu varmaan ensi kuussa. Tai ehkä, voisin sanoa, ehkä toukokuussa tulee Netherbossi seuraavan kerran. Eli semmoinen 1,5 kuukautta tästä mahdollisesti. Milloin tulee seuraavan kerran Suomi-striimiin? No se voi olla, että nyt tulee useammin Suomi-striimiä, kun kerta kaikki ollaan kotona ja mullakin on enemmän aikaa ehkä striimata ja tehdä tämmösiä lyhyempiä, vaikka Suomi-pätkiäkin. Niin katsotaan, jos me saatais vaikka, no vähintään kerran kuussa nyt saatais näitä, mutta ehkä useamminkin, katsotaan. Seuratkaa täällä YouTubessa kanavaa, niin ette missaa, mutta tietenkin meidän Instagramihan on semmoinen paikka, mistä aika hyvin pääsee selville näistä enemmän tai vähemmän. Jongs Parsyytän, kiitos tosi paljon subista ja tervetuloa, kiitos. Pesekkärit, kyllä muistakaa kun käytte ulkona, kun teette jotain, niin pestä kätenne, että ei sitten tarvi miettiä niitä pöpöjä sitten sen jälkeen. Paljon Pixel Worldsia päivässä, se vähän riippuu. Se riippuu ihan täysin. Välillä en pelaa ollenkaan, niin kuin pelaa. Ja kyllähän minä kehittämässä pikseliä, että sen kannalta kyllä niin kuin tulee Pixel World avattua joka päivä, mutta en voi sanoa, että pelaisin. Joskus tässä tulee pelattua koko päivä. Et niin kuin, vähän semmosia.
Tuleeko ne koirankopit? Kyllä, tulee. Mutta ei vielä. Ei siis tosiaan vielä. Joskus tuossa kevään aikana, mahdollisesti ehkä kesällä. Se oli asia, mitä mä näytin eilen tosiaan striimillä silleen. Mä halusin kertoa, mitä me tällä hetkellä rakennetaan uutta. Nythän ensi viikon keskiviikkona tulee pääsiäiseen liittyviä asioita. Koirankopit ei liity mitenkään pääsiäiseen. Joo. Katsotaan vielä. Muistakaa vähintään metrin turvaväli toisiin. Kyllä. Juuri näin. Jake, missä se pankassa sä oot tällä hetkellä? Mä oon kotona. Mä olen siis tällä hetkellä aivan kotona. Kotosalla. Kotkassa. Mitä tykkäät, mitä muita pelejä tykkäät pelata? No se riippuu vähän tunnelmasta. Pleikkarilla jos mä pelaan, niin sit mä pelaan yleensä tota... No oi vitsi. God of War oli ihan sika hyvä. Nyt tosiaan mä oon aloittanut sitä Batman-sarjaa, mitä katsoin jaksaksi, mistä enemmän se on kuulemma tosi hyvää. Mutta tota... Pitää katsoa se, että Pleikka 3:n versio, pitäisi Pleikka 4:n versiokin vähän kahtella. Sitten Overwatch on semmoinen, mitä tulee pelattua aika pitkälti aina välillä, kun jaksaa mennä vähän vääntämään ränkkiä ylöspäin Platinaliigasta korkeammalle, niin Overwatch on sellainen. Sitten se vähän vaihtelee. Sitten mä katson YouTubea. Voitko tehdä nopean selityksen siihen koirankoppijuttuun, mitä niillä tekee ja silleen? Mä en oikeesti eilenkään oikeastaan selittänyt yhtään mitään, mitä niillä tekee. Ja mä sanoin silloin, että eilen, että mä en tuu oikeastaan kertomaan lisää informaatiota asiasta juuri mitään ennen kuin ne on siinä kunnossa, että mä voin oikeesti ne teille näyttää. Se on enemmän semmoista niinku graffanäyttämistä, mitä tuossa eilen tehtiin, eli halusin näyttää teille, että ollaan tekemässä koirankoppia, kissankoppia, ehkä jotain muuta pettityyppistä juttua tällä hetkellä sitten seuraavaksi. Mitä niillä varsinaisesti tekee? No se mitä mä sanoin myöskin, että se, että ne ei ole täysin hyödyttömiä. Sitähän mä sanoin, että ne ei ole hyödyttömiä, eli niin, siinä on vähän jotain muutakin. Niihin sitten... Mikä on sun main-hahmo on Overwatchissa? Ja MP Echo. Mä en oo itse asiassa Pandakas, mä en oo Echoa pelannut koskaan. Siis... Eikö se oo se uusin sankari? Mistä me puhutaan? Echo. Echo. Milloin se tulee? Vai tuliks se? Ei, kun sehän ei oo vielä. Milloin se tulee? Mä en tiedä yhtään, mä en oo kattonut minkälainen se on, mä en tiedä siitä yhtään mitään, mä oon pysynyt täysin ulkona siitä. Mä en oo kattonut mitään Ekosta. En pysty sanoa mielipidettä sen takia. Mutta mikä on mun main hahmo, semmonen kuin Bulbasaur, kyllä se kuulee jos munkaan pelaa siellä. Koska sit se on semmonen hieno basso ääni. Ai vai mitä mä pelaan, oliks se? Mikä sun main-hahmo on? Tankki. Tankki on mun main-hahmo. Ja jos me puhutaan niinku sankarista, niin sitten se on se hamsteri. Hammond. Hammond ehdottomasti. Hammond all the way. Ehkä se oli se oikea kysymys. Mitä etsittiin? Voitko tehdä My Day-videon suomeksi? En tiedä, tällä hetkellä se olisi hyvin tylsä. Koska niinku, se on semmonen, että mä herään, mä menen tähän tietokoneelle, mä teen striimin teidän kanssa, sen jälkeen mä lähden sen jälkeen tonne noin, teen ruokaa, mä tuun takaisin tähän, istun lisää koneella, sit sen jälkeen mä menen syömään taas, sit mä tuun taas takaisin koneelle, ja sit sen jälkeen mä menen nukkumaan. Siinä on niinku mun päivä tällä hetkellä. Katsotaan sit ehkä jossain vaiheessa, jos sais jotain, kun mä voin oikeesti tehdä jotain muutakin kuin vaan olla kotona. Niin. Pappu 32. Sen verran on mitä on nähnyt, se on aika OP. Ah niin se Echo. Mitä kattoo? Eikö se ollut supporttihahmo mun mielestä? Mut joo, vois kattoo. Milloin se on tulossa? Mä haluan tietää. Mä haluan pelata sitä. Mut joo, siis se on oikeesti tosi hyvä saada välillä vähän niin kuin... se on hyvä pelata useampaa peliä kuin vaan yhtä.
myöskin Pixelin kanssa, että sitten ei myöskään liikaa tylsisty siihen yhteen peliin, niin sitten tulee aina takaisin siihen, kun tota, niin kuin ei burnaa itsensä loppuun niin sanotusti, pelaa välillä niin kuin kaikkeen muutakin. Duncan Gold, what's up? Thank you very much for the 2HF super chat. Thank you so much, man. Today we're doing a Finnish live stream in Finnish language, but thank you very much for joining us today. Welcome. Eko on damage. No, Timo, siis tää nyt kertoo sitä. Mä en oikeesti tiedä. Eko on damage. Mä luulin aina, että se on supportti. Se on niin semmonen mersimäinen sankari. Mikä levy oot PV:ssä? Tällä hetkellä itse asiassa, no siis mä en sinänsä pelaa tuolla mun hahmolla niinkään. Ja mä en kerro siitä mun toisesta hahmosta yhtään mitään, se on salainen. Mutta tota, toi on, onko se 38 se on tällä hetkellä? Legacy level oli 50 tai jotain muuta. Siis PV:ssä. Eikö on siis PTR-servereillä pelattavissa jo? Niin mä vähän ajattelinkin, Pandakas. Joo, mä nopeasti googletin sen tossa noin, niin siellä näkyy, että siitä on tehty vähän videoitakin, niin pitää varmaan katsoa. Pitää tsekata. Update. Ensi viikon keskiviikkona. So update next week's Wednesday is the date. Mikä level oot OV:ssa? Oi voi herra jästäs. Miten sinä näki sen levelin? No kun olisinko mä mennyt just niinku yli 100 tai jotain. No kun mä just taisin mennä yli 100. Et en mä oo silleen hirveesti pelannut sitä, mutta jonkun verran. On siinä yli 100 levelillä. Pelaatko CS? CS en oo oikeesti koskaan pelannut. Niinku jonkun verran. Ehkä silloin 1.6 aikaa kyllä jonkun verran, mutta sen verran. Mitä? Stardew välitä tulee kyllä välillä pelattua. No nyt ei ole kyllä pitkään aikaan pelattu, mutta se on oikein kiva. Lolia pelannut koskaan. Joskus on Lolia pelannut, mutta kun kato, mulla on tosi vahva historia tuolla Dotan parissa, niin se on ehkä vähän ollut semmoinen, että Loli on ollut mulle vähän semmoinen niinku ei, älä tule puhumaan mulle Lolista, mä pelaan Dotaa. Jos ei joku tiennyt siis, niin mähän on selostanut niin kuin satoja ja satoja matseja Dotaa ja striimannut ja järjestänyt turnauksia ympäri Suomea ja maailmaa. Et mun tavallaan niinku striimaushistoria tulee tuolta Dotan puolelta. Että tota, jokuhan joskus kutsui mua Suomen Dotaskenen isäksikin joskus aikoinaan. Järjestänyt yli 30 turnausta esimerkiksi ja muuta tämmöstä. Niin. Oot huono PV:ssä, niin onkin. Ehkä se on aina tämmöset niinku devaajat on huonoja omassa pelissään. Se on vähän semmonen juttu kyllä. Miten päädyit manageriksi? Mä oon tehnyt vissiin siitä ihan videonkin meidän YouTube-kanavalle, että kannattaa käydä kattoo. How I ended up being the community manager. Joku tämmönen. Kuinka vanha olet? 32. Tulee nyt helposti, kun se käytiin jo tänään kerran läpi, että kuinka vanha vielä on. Tänä vuonna 33, kyllä. Mitä kaikkia pelejä pelaat? Vitsi, me ollaan vastattu tähän niin moni monta kertaa jo. Mutta tota, yksi tähti on 100 levyä, itse on kai 800 leveliä Overwatchissa. Noni. Mitä? Niin, siinä on vietetty hetki, jos toinenkin sanoo on kuukin. Mä sain jonkun viestin mun puhelimeen, pitäis katsoa vissiin mitä se on. TikTokista tuli viesti. Inoue, hello. Tää striimi loppuu kohta. Joo, itse asiassa. Ja ai ai. Mun itse asiassa mielelläks tää on sama? Taas tuli TikTokista viesti. Nyt mie pistän kyllä volumet pois. Loppuu se mun TikTok-followaaminen siellä. Teetkö TikTokia? Mie oon pari tehnyt, se löytyy Jake of Pixels löytyy tuolta TikTokista.
Jos haluaa käydä katsoa sama kuin mun Instagrami käytännössä, jake-off-pixels, niin se sillä löytyy. Joskus saattaa löytyä jotain kivoja. Koira-aiheesi on ollut tähän mennessä, jos haluaa käydä katsoa, niin sieltä löytyy. Eteon Ouroit siis joku 134, noniin. Mitä TikTokilla tekee aivan turha sovellus? Olavi Lehto. Siis joskus se on ihan hyvää ajanviettoa, jos haluaa katsoa, tiedät sä, lyhyitä, kivoja, hauskoja videoita. Että niinku semmoista älytöntä tavallaan niinku viihdykettä muutamaksi minuutiksi. Niin mun mielestä se on ihan kiva pläräillä ja katsoa, kun siellä on jotain niinku hauskoja juttuja. Se on ehkä siihen semmonen niinku kiva juttu. Kun sitten taas tavallaan YouTubessa se video on aina vähän pidempi ja muuta, sun pitää vähän keskittyä siihen. Jos sä et jaksa keskittyä, vaan sä haluat nähdä, kun kissa tanssii tai jotain. Se on vähän niin kuin ennen oli kissavideoita YouTubessa joka puolella. Kun nykyään ei ole enää semmosia yksittäisiä kissavideoita, missä ne on sitten TikTokissa ne kissavideot. tai koiravideot enemmänkin. Missä päin Suomessa asutaan? Asutaan kuule Kotkassa. Mistä löytää sen PV:n ostoksen kuitin? Sähköpostista. Sähköpostista, joka on esimerkiksi Googlen kautta. Se on se, mikä sähköposti sulla on kiinni Google Playssä. Se tulee siihen sähköpostiin. Sen löytää sieltä. Sen pystyy myös erikseen pyytämään sieltä Google Playstä uudestaan, että sen saa siihen sähköpostiin. Eikä sieltä. Witcher 3. Oi! Se mun pitää kyllä sanoa, siis toi Mutant Year Zero, siinä on tosi hyvä peli. Siinä on tosi hyvä peli, jos etsitte jotain hyvää pelattavaa pikselin lisäksi. Tuli vaan tosta Witcher 3:sta mieleen. Se on kans semmonen, mitä mun pitäisi pelata, mut mua on aina vähän silleen... Se vaatii niin paljon aikaa se pitäisi pelata, jaksa pelata sitten kunnolla. Älyvapaata kontenttia, niin TikTok kyllä. Jake on koronassa kotona, pelaan 24 HPV:tä. Ei yhtään hullumpi. Älä pelaa liikaa, muista levätä. Muista levätä ja pysy kotona ja tervehdyt siellä. Paranemisia sinne. Tosi oudolta tuntuu, kun puhut suomea. No varmasti, jos on tottunut siihen, että me puhun vaan englantia jatkuvasti, niin kyllä se mullekin meinasi aluksi tuntua siltä, että me pistin kuulokkeet päähän ja mikin tähän naaman eteen, niin meinasi saman tien käydä tulla englantia. Jake, mikä on paras palkinto, mitä voi saada sieltä Netherbossista? No on ne Quick Draw Blades. Suosittelen Ori and the Will of the Wisps nimistä peliä. Mä oon pelannut Ori and the Blind Forestin läpi. Ja se oli mun mielestä aivan sikaa mahtava. Onko se Will of the Wisp, onko se tullut jo? Mä oon jotenkin... Niin mä kokeilin sitä Pariisissa viime vuonna. Eikö se ollut viime vuonna? Onko siitä jo niin kauan? Mä kävin Pariisissa. Ei. Eikö se ollut 2008 loppuvuodesta vai? Vai 2019 loppuvuosi? Joo, 2018 loppuvuosi, joo, kyllä. Silloin mä kävin siis Pariisissa Paris Games Weekillä, eikö se ollut? Siellä kuitenkin mä pääsin pelaamaan ja kokeilemaan sitä Will of the Wispia. Ennen kuin se oli ulkona edes. Mä en oo seurannut sitä enkä mitään, mutta... Koska lopetat streamin? No tässä se oli tarkoitus lopettaa, mutta nyt jäätiin jostain syystä ilmeisesti juttelemaan tänne ihmisten kanssa. Mutta pitäis mennä sinne kaupassa käymään. En lepää, on pakko katsoa striimiin. Ehkä mun pitää lopettaa, että pääset lepäämään. Heikki. Kuinka monta vessapaperia oot jo ostanut? En itse asiassa. No vitsi, yhden paketin on ostanut. Tänään pitäis ostaa lisää. Käsisaippua. Mut enpä oikeesti. En oo hordannut yhtään. Ei oo niin semmoista. Siis... Niin. Tiukan paikan tullekin, niin kyllä sitä löytyy. Ja jos se ei oikein vessapaperia ole, niin vessasta löytyy Suomesta melkein jokaisesta nykyään pide. Se toimii. Siitä on siis semmonen hieno Michael Jackson-versio tehty, missä lauletaan vaan niin kuin pide siitä. Te tiedätte sen. Suihkussa on tässä... Se käsisuihku. Niin siis se, mikä on niinku vessassa yleensä sen pesualtaan vieressä semmonen pikkunen.
Anna Kuuki tulee jatkaa. Mie lähden ja Kuuki tulee tilalle. Se vaan pyörittelee päätä tuolla, että ei pysty. Niin, sekin odottaa, että mä lähden kauppaan sen kanssa. Pääsiäinen on seuraava eventti jo Xisiona. Milloin seuraava eventti tulee, ei tarkkaa päivämäärää. Siis ensi viikon keskiviikkona tulee se päivitys. Seuraava eventti itse asiassa. Mikäs eventti meillä tänään alkoi? Arkeologi-eventti alkoi nytten. Pelin sisällä seuraava, se on tämän viikon lopun, eli jos kiinnostaa tuota fossiileita hankkia pelissä, niin arkeologi-eventti alkoi nyt tänään. Tietenkin siellä on myös kalastusturnaus käynnistynyt tänään, eli sitäkin pääsee pelailemaan sinne, jos kiinnostaa. Siinähän on sitten erilaisia palkintoja, kemipalkintoja luvassa, jos sitä haluaa mennä pelailemaan. Sitten oliko se nyt 100 parasta siinä palkintaa ja sitten 50 siinä toisessa, jotain tätä luokkaahan ne oli. Sitten ensi viikon perjantaina käynnistyy lisää eventtejä ja se on semmosia uusia, mitä ei ole koskaan aikaisemmin ollutkaan. Ja sitten myös se pääsiäiseventtihän käynnistyy sieltä, eli pääsee sitten etsimään noita pääsiäismunia. Mitäs silloin pääsiäisenä etsitään? Pupuja etsitään. Hei, Kuuki, you failed me. Oh. Mikä tietokone sulla on? Tää on aika huono vanha tietokone. Vuodelta keppi ja kivi. Meillä mie tällä hetkellä peruna. Semmonen täys peruna. Semmonen, joka härituskin pyörittää pikseliä ja striimiä samaan aikaan. Ja ei muuten pyöritä, jos mä otan yhtään uudemman version tästä striimausohjelmasta, niin ei muuten pyöri enää pikselikään. Mutta kyllä sillä Overwatchin saa toimimaan. Mulla on hyvä näyttökortti, niin se auttaa. Se on GTX 960, mulla on näyttökortti ja mulla on 32 gigaa. Vissiin 16 gigaa mulla on muistia. Mut niinku tosi vanha prossu ja tosi vanha kaikki muut asiat. Mun pitäis itseasiassa mennä varmaan ottaa töistä se mun työtietokone tänne näin ja pystyis oikeesti striimailemaan ja pistää vähän panosta tähän striimiinkin. Sen takia tää striimin laatukaan, no tää on mitä tää on. Mutta esimerkiksi meillä ei ole hienoja grafiikkoja ja pyöriviä animaatioita ja kaikkia tämmösiä, koska mun tietokone räjähtää, jos mä sen teen. Joo, mulla on kaikki semmosia leivänpahdimpia, kyllä. Se on leivänpahdin tällä hetkellä, mutta tää leivänpahdin pyörittää vielä striimiä ja puhuvaa jakea, mutta... Eikä leipääkään edes pahda. Niin, tää leivänpahdin ei edes pahda leipää, mietis. niin hyvä. Tää on, mutta mitkä kuulokkeet? Nää kuulokkeet on itse asiassa noin... Siis Fatality. Kreativen fatalitit mun mielestä. Ihan sikavanhat, mutta semmoset, nää sopii mun päähän. Mulla on tuolla Sennheiserin jotkut uudemmatkin kuulokkeet ja Turtle Beachin toiset ja jotkut kolmannet ja muuta. Mutta on silleen, nää sopii mun päähän ja nää on oikein mukavat. Ja sit tietenkin, jos kaipaa semmoista hyvää kuulokketta, missä on hyvä mikki, niin tässä on, näissä on semmonen. Nää maksaa kaupassa joku 20, jos tämmöset löytää. Näin nykyään on tosi harvoin missään, mutta kuitenkin. Tää mun mikki on vähän paremmanlaatuinen sitten. Tää maksaa 20 ja tää maksaa 200. Se on se tää ero näissä laitteissa. Kuule, kun Asus 1060 Duel on se juttu. Voi kuule, kun oiskin. Jake, voitteko lisää Gemsoilin lisäksi timanttisoilin? No se on aika jännä kyllä. Kultasoiliin. Leevi, kultasoiliin. Eli sun kone on huonompi kuin leivänpahdin luka, kyllä. Ainoa mikä tässä on hyvä, että leivänpahtimessa on vain yksi USB-portti ja tässä on sentään 4. Et niinku... jos ette muuten tiennyt ja avaatte joskus vanhan leivänpahtimen ja otatte sen irti sen kuoren, niin sieltä oikeasti löytyy USB-paikka. Jokaisessa nykypäivänä löytyy.
Mikä on sopiva aika pelata PV:tä päivässä? Meinaatko niinku tuntimäärällisesti vai kellonaika? Ja kellonaika varmaan normaalisti tähän aikaan meillä on kaikista eniten pelaajia linjoilla. Suunnin piirtein. Itse asiassa nyt jos pystyn sen takia kattoa. Suunnin piirtein, niin ihan niin, kyllä. Näin aikoin, toisaalta nyt on vähän eri asia, kun kaikki on kotona koronaviruksessa. Yleensä kun porukka pääsee koulusta, niin silloin meillä on yleensä isoimmat niin kuin käyttäjämäärät ja muuta. Ja sitten totta kai illalla ja yöllä sitten vähän hiljenee. No, ylläri. Surprise, surprise, ihmiset nukkuu. Tadaa! Mutta jos meinaat tuntimäärällisesti, niin en mä tiedä, mun on vähän vaikea suositella jotain tiettyä. Riippuu, mitä sä haluat tehdä. Jos ei halua liikaa pelailla, niin tunti kaksi. Ihan hyvä. Keskimäärin meidän pelaajat pelaa semmosen tunti 15 minuuttia per päivä. Sen verran mä pystyn sanomaan. Semmonen tunti 15 minuuttia pelaa keskimäärin meidän pelaajat päivässä. Pikseli. Yöllä on mukava pelata kivan hiljaista. Varmasti siis se, että sit saa ainakin niinku rauhaa enemmän. Mikä sun TikTok-käyttäjä? Mun TikTok-käyttäjä on Jake, alaviiva pikki. Okei, mä kirjoitan sen tähän. Jake of Pixels. Mun TikTok. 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 Ja Instagram. Tili on 2. Jake of Pixels. No niin. Nyt sit jos joku kysyy, niin se on sit, se on tossa. Tekstinä tällä hetkellä pyörii mun pään ympärillä. Jake, mä oon nyt Dropcamessa. On reports new. What? Ulos sieltä. Älä ole. Jake, mikä leveli on Overwatchissa? Joku 102 tai 5 tai joku tämmönen. Ja pelaatko kilpailullista pelimuotoa ikinä? Pelaan itse asiassa aika paljon. Mä tykkään siitä paljon enemmän. Käytäisi mun ränkki on semmonen 2700, et ei mikään hirveän hyvä tällä hetkellä. Okei, vielä jotain kysymyksiä. Me voitaisiin alkaa pikkuhiljaa lähteä Kuukin kanssa kauppaan, eli jos haluatte, niin nyt vielä pari kysymystä voin ottaa, mutta sen jälkeen niin kuin varmaan riittää. Me ollaan kohta striimattu 3 tuntia tässä. Voi, pikkukoirat on tuolla. Ja näytä nopeasti. Kattokaa. Täällä on pojat ihan killin köllin. Olemat nukkuu tuolla Kuukin sylissä. Steven Alpha Cell, 23! Thank you so much, man, thank you. Mikä on lempisuklaas? Mikä se on se Fatserin semmonen New York brownie ihme tumma kahvisuklaasysteemi? Ei se on Marabu, se on, eikö se on Fatseri? Ei ole Marabu, ei ole mun lemppari. Mutta se on se ihme New York brownie kahvi makunen. Niin se semmonen pienempi, ohuempi. Joo, kyllä, joo. Siis semmonen joku karamelli brownie systeemi, se on ihan sika hyvä. Steven Alphacell, thank you so much for the $2 donation through Super Chat. Thank you so much, man. mikä on hyvä elokuva, mitä kannattaa katsoa? Jokeri. Joker. Tosi hyvä. Tietenkin siinä on ikärajoitukset, eli pitäkää se huomiona. Mie on 32, mie saan katsoa mitä vaan mie haluun. Mut se, että se kattokaa ne K-rajoitukset, tai sitten kattokaa vanhempien kanssa, miten onkaan. Mutta en voi suositella sitä alle ikärajan. Olisiko se K-16 ehkä? En tiedä. Um,
Mikä on kuukin oikea nimi? Tähän kysytään. Se on oikea etunimi, sen saa kuulemma sanoa, se on Jatta. Minä joskus käytän sitä täällä striimilläkin aina vahingossa. Minä aina huuen, Jatta, ei kun kuki, ei kun mikä se oli, mitä mun piti sanoa? Tuotko kahvi? Ja tälleen yleensä. Haluatko tulla katsomaan Hotel New Pro? Itse asiassa en tänään. Katsottiin Doomin kanssa Joker tossa viime syksynä, kun se tuli käymään. Hyvä oli juu. Joo. Minä katsoin sen itse asiassa nyt vasta. Mä en päässyt katsoa sitä silloin leffateattereihin, kun se vähän niin kuin meni multa ohi. Mä oon kuullut tosi paljon sitä hyvää. Niin nyt kun se on tullut sitten esimerkiksi YouTube-vuokraukseen ja muualle, niin me vuokrattiin sieltä se. Ja katsottiin se sitten Kulkin kanssa tossa. Ja se oli mun mielestä ihan sika hyvä. Se on oikeasti, se oli tosi hyvä. Tosi hyvää kaikkea. Katsi hyvää kaikkea. Tietysti mä oon myös tosi iso Marvel-fani poika. Että Deadpool on ihan sika hyvä kans. Jos ette ole nähnyt Deadpoolia, niin kattokaa Deadpool ennen Jokeria. Se on niinku, se on vielä silleen niinku, se on vielä mun silleen, Jokeri omalla tavallaan on parempi. Mut sit taas Deadpool on silleen niinku, mä nautin sit loppujen lopulta kuitenkin enemmän. Parempi elokuva ehkä Jokeri on kuin Deadpool. En tiedä. Mut ne on K-18 ne Deadpoolit. Niitä ei silleen katotakaan. Okei, Sweet Pink, nähdään myöhemmin. Mitäs siellä kiitellään? Mitä siellä luit sieltä? Mun nimeä sanottiin ihan. Ai joo. Oi, voi kiva. Deadpoolit, joo. Joo, kyllä. Onko Wolverinea kattonut? Joo, on mie kattonut. On mie käytännössä kaikki... Mitä niitä löytyy? Kaikki Marvelit on katsottu. Kaikki. Paitsi TV-sarjat. Niitä mä en oo kattonut niinkään. Kuinka kauan oot livennyt tätä? 3 tuntia. En mä tätä keskustelua ei olla livetty niinku 3 tuntia, mutta mutta sit pelattiin pikseliä tossa aika pitkälti. Sitten piti lopettaa, mutta mä jäin tähän juttelemaan taas. Mä en tiedä, tää on joku tämmönen juttu mulla, että mun pitäisi lopettaa tää livestriimi, mut sit jostain syystä jotkut ihmiset haluu jäädä tänne juttelemaan ja niillä on asiaa ja haluu keskustella, niin sit mä jäädään juttelemaan ja keskustelemaan. Ja sit siinä menee seuraavat 3 tuntia, tai jotain, mutta kyllä nyt Gremlinsia, joskus ne ihan vanhat, mä en tiedä, eikö niistä tehty joku uusittu versio tai jotain muuta, mä oon niitä nähnyt. Joo, no, siis... Niitä tuli telkkarista. Niin silloin tuli katsottua. Niin, Monty on, näyttää kuulemma hyvikseltä. Kremlinsin hyvikseltä. Täällä kuuluu musiikkiin. Monty jorraa sen tahtiin. Tai soittaa sitten rumpuja. Nyt se vilkuttaa teille. Pitäis lopettaa. Kävi seuraa TikTokissa, kiitoksia. Koodin nimet on Monty. Tää on Monty. Vai mitä? Ja sitten on Nepe on se toinen. Mitä rotua? Tää on, siis tää on ihan chihuahua, tietääksemme. Vaikka tää on tämmönen jättiläis chihuahua. Siis tää on niinku, normaalisti chihuahuat painaa jotain 1,5 kiloa, 2 kiloa tai jotain, eiks ne painaa? Max 3. Niin tää on joku 4-kilonen. Siis se, tää on tämmönen niinku valtava chihuahua. Tää on tämmönen valtava poika. Tää ei oo ees lihava. Mitä sä teet? Sä oot silleen, mitä tuolla on? Saanko mie kattoo? Niin. Tää on tämmönen koiran kokonen chihu.
chihuahua. Nepe on tällainen kuivampi ja vähän orava. Niin, ja sitten Nepe on taas päinvastoin. Nepen pitäisi olla taas melkein 2 kertaa isompi. Mutta sit se on oikeasti se on paljon pienempi kuin mitä se oikeasti pitäisi olla. Mulle orava kiipeä mun niinku olalle. Moi, lopeta, on allerginen koirille. Oo. Miekin itse asiassa vähän olin tai oon allerginen, mutta minä pystyn siedättämään itseni koirille. Eli minä aina tuun sille kyseiselle koiralle sit immuuniksi. Ja sitten ne ei aiheuta mulle allergiaa. Eli niinku minä totuttaudun siihen yksittäiseen koiraan ja sitten sen jälkeen mut loppuu allergiset reaktiot. Ah, kuulkaas. Sen jälkeen loppuu striimi kohta. Joo, kyllä vois loppua kohta. Joo, tarvii kahvimaitoa. Mutta. Eiköhän kuulkaas tehdä nyt sillä tavalla, että aletaan pistää pillit pussiin. Kiitoksia kaikille, että tulitte ja katsoitte live-lähetystä. Nyt jos ootte kuulkaas vielä täällä. Ghosts. Niin tehän kuulkaa sillä tavalla. Elikkä sanokaa, että ootte täällä, sanokaa jotain chatissa, niin annetaan vähän shoutoutteja ja katsotaan, kuka on jaksanut pysyä täällä mun kanssa höpöttelemässä ja jubailemassa vielä näin pitkälle. Niin sanokaa, että jotain chatissa. Pia Salminen, kiitoksia, että olette ollut täällä tänään minun kanssa. Niin Sampa PV, Marv as well. Mä en tajua, minkä takia mä kävin puhua suomen aksentilla jotain englantia tässä, mutta tälleen tää näköjään menee. Slinkku PV, kiitoksia. The Mac Vihtori, Päivi Koivuperä, kiitoksia. Päällä Pullo Place, Nella Martikainen, Noobsteri, en oo täällä. Lukkari One, kiitoksia, että oot täällä. Jis Joonam, Luka, Supreme PW, Songa, Maiju K, Päällä Pullo taas. Se on oikeesti Päällä Pullo. The Mac Vihtori, Ella Lies, Pandakas Live, Tonttukko. Kiitoksia tosi paljon, että olitte täällä tänään. Sanna, Annika PV, PewDiePie Funny, kiitoksia, että olit täällä tänään. Nina Halvosen, Oskuppi One, Masentunut Läski Ahve, Kuha on Kala. Mahtava nimi, Kuki Repes just tuolla taustalla. Mr. Focus, Duo Gamers, Pappu tietenkin. Elia Barpol, Nina Halvosen, ehkä mä sanoin jo, Emil PV, Robba, Sampa. Heikki myös, Luka Ninjas. Elia Parpo, vai mä sanoin sen jo, Mynton PV, Bonksanope, Bidrone, Swamp Thing PV, kiitos tosi paljon, että olitte kaikki täällä tänään, Miro Marilyn Lavi, Oskuppi One, Supreme PV ja kaikki muut. Tosiaan kiitoksia tosi paljon, että olitte täällä tänään, ensi viikolla taas jatkuu. Ensi viikolla jatkuu sitten englannin kielen termeissä, mä en tiedä mitä mun pitäisi sanoa, englannin kielen merkeissä ja Pixel Worldsin uusimman updatein merkeissä myöskin, eli sitten ensi viikon keskiviikkona on tulossa sitten tuo pääsiäispäivitys, myöskin mahdollisesti vähän lisää YouTube-kontenttia tulossa, jos mä saan vaan aikaiseksi nuo, mulla on vähän suunnitelmissa, kunhan mulla vaan riittää aika sitten toteuttaa nuo, mutta haluaisin tehdä teille vähän lisää kontenttia, varsinkin tälleen koronaviruksen karanteenin myötä, niin voisi olla ihan kiva kaikille, että olisi vähän lisää PV-kontenttiakin YouTubessa, mitä voisi katsoa ja nauttia ja pitää vähän hauskaa. Ja kiitos teille kaikille, että olitte täällä tänään mun kanssa viettämässä vähän aikaa pelaamassa pikseliä ja viettämässä karanteenipäivää. Kello on kello 17, reikä aika pitkälti, se on striimattu 3 tuntia. Ensi viikolla jatkuu keskiviikkona ainakin update-videota tulossa. Se on pääsiäispäivitys. Kiitos kaikille, että olitte täällä tänään. Me nähdään sitten ensi viikolla seuraavan kerran. Kiitos tosi paljon. Mä oon Jake, mä oon yhteisömanageri Pixel Worldsissa. Ja totta kai, ehkä mä sanon tän englannin kielellä. Tässä on kaikista järkeä. And of course, I'll see you in Pixel Worlds.